Hyvät naiset ja herrat, tämä on ylilyönti. Punaisessa kulmassa Turun ylpeys, Jani Mesikämmen. Ja häntä vastassa Stadin jättiläinen, Jaakko Uusi viikko, uudet vieraat, uusi ylilyöntipodcast-jakso. Kuuntelet sitä sitten Spotifyssa, Apple Podcastissa tai mitä ikinä, iTunesissa ja YouTubea. Käytettäkään täällä vieraana Sisukymi päällikkö ja Suomen vapaa joukkueen päävalmentaja Sami Mehamedi. Tervetuloa. Kiitos Jakko. Kiva olla täällä. Nyt eka kertaa pääsin tänne sun pyhättöön. Ja... Tää on... täytyy myöntää, että tämä on makempi kuin mun meidän kotitoimisto. Sun kotitoimisto on näkynyt muutama jakso sitten, kun ollaan tehty niin, että on tullut etänä, niin siellä taustalla on näkynyt teidän perheen kotitoimisto, mutta nyt mukavasti pääsit paikan päälle. Lämpimästi tervetuloa ja saat oikea jakso tähän, oikein mm. mies tähän jaksoon, koska, koska tota sulla on yhdestä meidän aiheesta kaikista parhaat näppituntumat. Mennään siihen kohta. Mm. Hei, Käsitellään vähän kuluneen viikonlopun matseja ja uutisia. Ja ihan ensimmäinen uutinen oikeastaan menee sinne alkuviikkoon. Macvan Amerikan ilmoitti, että hän jää eläkkeelle. Mutta ei jäänytkään eläkkeelle. Ja, ja oli aika iso kampanja, että Octagonin Game Changer-turnauksen Lucky Loser-äänestyksessä McVan oli mukana. Yrittikin päästä vielä onnekkaana häviääjänä mukaan turnaukseen, mutta jäi sitten äänestyksen äänestyksessä käsittääkseni kolmanneksi. Siellä meni edelle Attila Korkmaas Saksasta ja sitten tsekkiottelija. Mitäs nyt luulet, pyörittekö päätökset, että jääkö Maku sittenkin eläkkeelle vai, vai, millä tämä näyttää? No, mun täytyy nyt sanoa, että, että, mä ehkä toivoisin, että jäisi eläkkeelle. Tietyllä lailla siitä näkökulmasta, että mitä enää sit voi saavuttaa. Maku on kumminkin siis millä tahansa mittarilla Suomen menestyneen vapaa mm. Ja sitä ei niin kuin siltä saa veksi. Niin mä en tiedä, onko se enää mitään semmoista tarjolla, mikä olisi saavutettavissa enää tässä vaiheessa. Niin tietyllä lailla jopa ottelun jälkeen toivon, että olisi ollut ihan hyvä, hyvä idea jättää ne hanskat sinne häkkiin jo. Mm. Mutta en, en osaa sanoa sitten, mikä, mikä, hänen, en, en sen kovinkaan hyvin miestä tunne. Niin en osaa. Ehkä tässä voi olla myös sellaista äh, ajatusta, että hitsi, että et, et jos mä pääsin lakiluuserina mukaan, niin, niin tota, mä voisin vielä tehdä yhden tilin tuossa kolmen kuukauden päästä, ja sit mm. voisi jäädä eläkkeelle. Tai onko se sitten ollut näin, että myös yksi mikä voi olla mahdollista, että ottelijat, ketkä on olleet turnauksessa mukana, niin voi olla vaikka sopimusten velvoittamia osallistumaan siihen lakiluuseriin ihan vaan niin kuin, ainakin nimellisesti, en tiedä, mutta... Joo he ketään voi pakottaa ottelemaan, se on ihan mm. varma. Et tuskin se oktagoninkaan haluaisi ketään väkisin sinne rahaa, mutta, mutta menee ja tiedä, mikä se, mikä se, tilanne on, mutta kyllä otteet häkissä oli kuitenkin sellaiset, että parhaat päivät makvaniltaan on nähty, niin, niin mitään sellaista oletusta, että kolmen kuukauden päästä oltaisiin ihan jossain muualla, jos oltaisiin yhtä mm. tiukassa matsissa, niin ei välttämättä olisi realistiset. Kyllä, joo tietyllä tämä on niin helppo huolla sivusta, mutta siinähän on monta, monta muuttua. Ei, ei se välttämättä pelkästään harjoitukseen liitä näistä, mutta sä oot saavuttanut asian X, niin onko sitä paloa oikeasti niin paljon? Vai luuletko sä vaan, että sitä paloa on? Nämä on vähän tällaisia kinkkisiä juttuja. Et jos itse olisin millään lailla tiimissä tai kaveriporukassa, niin Sanoisin nämä samat asiat äsken. Toivoisin, että tämä oli tässä ja niin kun, jää kumminkin historiankirjoihin. Siinä on jollekin nyt kirittävä, jos haluaa niin kun, saada kovempia vapaattelusaavutuksia saavutuksia hmm. kuin Ja Jos ajatellaan, että kuukausien löyvissä lähes kahdeksan vuotta, niin se on kahdeksan hmm. vuotta tästä eteenpäin, ennen niin kuin suomalainen voi päästä samaan. Kyllä, so, se on näin. Ää, mut me tietenkin seurataan Makvanin tilannetta. Se on kuitenkin tällä hetkellä meidän vapaattelun edelleen tunnetuin hahmo, niin toki mm. se meitäkin kiinnostaa. Terveisiä vaan raisioon. Mutta yhden tarinan loppu on aina toisen tarinan alku. Ja suomalainen UFC-menestys tai suomalainen UFC-polku ottaa ottaa uuden haaran, kun The Ultimate Fighter Reality-saari tulee saamaan ensimmäisen suomalaisen osallistujan ja Libanonin gorilla, Oran Shaaban Tiedotti loppuviikosta, että, että sisällä ollaan ja nyt keväällä alkaa kuvaukset ja kesällä tulee tuffi ulos. Olikohan se seasoni 24 tai jotain tällaista? Vai 32? Ajattelin, <totilainen> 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 voi olla varmaan 32. Niin <totilainen> jotain, jotain ihan älytöntä se kuitenkin on. Joo. Ja, ja tota... Omran tosiaan... Nappas Braivissa Arabian mestaruuden taannoin. Pieni korjaus, UAE Warriors. Anteeksi, anteeksi UAE Warriorsin, sorry. sorry. Samaa aluetta, mm -hmm. mutta UAE Warriorsin Arabian mestaruuden. Ja siitä sitten takaisin Irlantiin. Ja, ja tota, nyt sitten kuoroteltiin, tuleeko mestaruuden puolustus vai lähdetäänkö hakemaan UAE Warriorsin sitä isompaa mestaruutta. Niin, niin se olikin sitten tieto, että TUF-talo kutsuu. Ja, ää, sä tiedät varmaan, kun Omran kuitenkin Suomessa asuessaan ja ollessaan, niin käy sunkaan reenaamassa. Et miten tämä prosessi eteni? Otatko sen Dana Whiteille? Ota, ota toi. Mä yritin soittaa, mutta jostain syystä se ei vastannut. No. Mulla ei ollut numeroa, mä koin soittaa Facebook-puhelun ja se ei <laughs> siihen, siihen vastannut. Ei vaan siinä. Omranin oma tuommoinen manageriyhtiö, niin itse asiassa hoiti, hoiti nämä jutut. Ja, ja meni vähän niin kuin puolivahingossa asiat, viutui aika nopeasti. Ja, ja, ja nyt sitten mies on mukana ohjelmassa. Omrania edustaa First Round Management, joka on malkia, ei kavan pyörittämä jo pitkän vapauttelu ja myös muidenkin urheilulajien managerointifirma. Esimerkiksi John Jones on ollut heidän isompi tähti. Mm. Toki ne isommat tähdet on sieltä jo lähtenyt, mutta ihan, mm. ihan tota eturivin UFC management, niin mitä sä luulet? Omranilla on kuitenkin paketti sillä kanssa, hän on nuori, hän on näyttävä, omaa hyvän kielitaidon, kilpailukokemusta on jo jonkin verran, mutta on vielä ihan selkeä raakille. Mutta on just tämmöistä tuf. Caliberia, tämmöisiä ottelijoita varmasti on kuitenkin muitakin, niin kuinka paljon tässä painaa se, että et, et, et on vaikuttajia siellä sisäpiirissä? No varmasti jonkun verran, että mm, kyllähän mä en osaa sanoa, se olisi hauska tietää sitä dataa, että kuinka paljon, sehän menee semmoisen hakuprosessin kautta niin kuin osa, eli osahan sinne kutsutaan sinne taloon, mm. että niiden ei tarvi hakea ja sitten taas osa osa sen niin kuin hakemuksen kautta pääsee sinne. Että uskoisin, että kyllä ei noista koskaan ainakaan haittaa noista hyvistä suhteista. sitten Omranhan asuu ja harjoittelee valtaosan ajastaan, tai ainakin yli puolet ajastaan Dublinissa. Mikäs nyt on? Team KF. Team KF, Chris Fields, entinen näitä SBG-kavereita, ja siellähän pyörii myös samassa tiimissä Kaha Pendrid, joka on entinen UFC ottelee kanssa SBG-miehiä, mutta sitten kun riitautuivat Kavanaugh kanssa, pystivät oman tallin pystyyn, niin heilläkin on aika vahvat kytkökset ja näytöt jo siitä, että miten sinne UFC-mennään. Ja, ja Tämä porukkahan on myös tuon Ian Gärin luonut hänen tähtäyden, antanut toki Gärille potkut kusipäisyydestä, mutta tota, ei tostakaan varmaan haittaa ole. Mm, ei, ei, suinkaan. Kyllä siellä niin on hyvät kontaktit ja, ja, hyvä porukka taustalla siellä Irkkojen päässä myös. Miten sä ajattelet sitä näin, että, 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 minkälainen yhteistyö sulla ja Omran ja sitten näillä Dublinin valmentajilla on? Että miten se työjako menee ja onko se sulle mielekästä vai onko, onko, siellä jotain, mitä voisi sun tehdä paremmin? No, no, se nyt on lähinnä semmoista, että laitetaan silloin tällä viesti, että ollaan vähän kartalla, mitä on tulossa. Ja muuten se on ollut aika lailla, että niin kun mä vastaan harjoittelusta täällä, mä vastaan harjoittelusta siellä, ja molemmilla on niin kuin omat juttunsa, mutta mitä ilmeisemmin, niin meidän niin kuin suunta on suunta ollut koko ajan sama, että meillä ei ole ainakaan mitään semmoista, että harjoitellaan mitään ristiä, että näin vaan, niin koko aika vahingossa viety niin kuin samansuuntaisesti eteenpäin, Totta kai sitten, jos tuosta nyt vaikka hommat jatkuu ja tuommoisessa kolmikirjaamisessa organisaatiossa jatkaa, niin silloin ehkä voi vähän tarkemmin niin kuin pitää puolia toisin molempia kartalle, mitä ollaan tehty. Mutta muuten ei mun mielestä olisi aika hyvin ja ihan hyvissä väleissä. Muutaman viikon välein ei ollut jotain niin kuin viesten välityksillä koodissa sinne suuntaan. Oli muutama kommentti ylilöintiperheeltä, koska tämä ei ole mennyt ohi muiltakaan. O.P. Breilin toteaa, että Omran Schauban ensi kaudella tuffiin aivan mahtavaa. Toivottavasti sieltä tulisi menestystä ja saataisiin uusi suomalainen UFC-ottelija. Hyvä sauma mitata omat taidot sekä kerätä kokemusta. Ja tästä vielä UFC-ovi auki, jos sitä menestystä tulee. Atte Korhonen samoilla linjoilla. Tuffi nyt kyllä kohdillaan. Toivottavasti Valentinan tiimiin, niin laatu koutsausta mahtavaa ja itsensä hoitaminen tuffiin ja aktiivisuus pelastanut. Näytön paikka ei paljon parane, koska alkaa kuvaukset vastaa tuohon kohtaan. Ja sitten vielä tässä Masan kommentti, veikkaan Omranin olevan seuraavassa suomalainen ufc :ssa. Tuff hype. Yle, Iltalehti, Iltasanomat, Hesari, kaikki reagoivat tähän. Ja kai me voidaan hmm. nyt sanoa, että Tuff -hype on olemassa. Ja mä bongasin tästä viikko sitten Chris Fieldsin, vai olisiko ollut vähän ylikin tuommoisen kryptisen Twitter-postauksen ja on sitä, että onko tässä nyt seuraava suomalainen tuf tyyppi niin kyllä, kyllä tämä niinku selkeästi kiinnostelee. Kyllä, joo, ja varmasti niinku nyt Suomesta katsotaankin sitten luon, luonnollisesti huomattavasti enemmän sitä Ultimate Fighteria tämän myötä. Tuleeko se vielä, unohdin selvittää, että et, mikäköhän se jakelutilanne, koska kyllä mä luulen, kun se oikein, niin välinen että Viaplayllahan on OAPC-oikeilta ne on että jos se on suomalainen, niin varmaan voisi ehkä kiinnostaa. Luulis, luulis, mm. joo. Ja milloin tätä alkaa kuvaukset? Vitsi tässä, mä en tiedä, mitä mä saan sanoa, niin sieltäkin se on vähän, vähän hankala, mutta kyllähän... Mutta sä voit ne... sanoa ainakin sen, mm. että milloin alkaa lähetys, koska se on ihan julkista tietoa. Mm. Kesäkuussa. Ihan ensimmäisen kun... kesäkyyn alkuun. Joo, silloin, silloin alkaa pyöriä ohjelma. Ja kyllähän ne on aika paljon aikaisemmin tehdä, mm. ettei se... Ja se mun mielestä ne kuvaukset kestää yleensä joku kuusi viikkoa vai kahdeksan viikkoa. Niin tässä voi jokainen laskea vähän matemaattisesti, että me ollaan nyt maaliskuun puolessa välissä. Niin, niin Jos kesäkuussa pitää kaikki olla valmista, niin, niin kohta ne varmaan alkaa, alkaa pyörimään. Ja jos onko ne hirveästi somea niin se varmaan johtuu siitä, että se on, on, on tuota tuffitalossa. Että tämä on varmaan niinku semmoinen ajankohta, että nyt se menee. Hei, mitäs nuo valmentajat? Siellä on Aleksa Grasso naisten kärpäsarjan mestari ja entinen mestari Valentina Sevchenko. No oli, mä itse mä en tiedä miksi, mulla oli tämmönen harha, kun mietin koko aikaa, että siellä olisi toi Adesania ja Duplessis. Mä jotenkin mm. ajattelin, että ne vois olla semmoista valmentaa. On Niitä on vähän puhuttu heidät tosi mm. tuossa Ja tota, no nyt sitten tämmöistä. Ei sillä, loppujen lopuksihan sillä niin kuin valmennusti, tai Ketkä siellä on valmentamassa, niin ei ole oikeastaan mitään väliä. Et ehkä niin kuin se mm -hmm. markkinoinnillinen merkitys on isompi. Ei niin kuin jossain viikossa, neljäs, kuudes, mikä onkaan, niin eihän sieltä niin enää pysty tai juurikaan mitään opettamaan, tai ei silloin väliä kuka niitä niin kuin vetää. Mutta ihan siis, mikä siinä, ne on vähän vieraita itselle, että mä en edes tiedä ketkä vaikka sen Krasson taustalla pyöri. Mä en mm -hmm. hänen valmennustiimistä tiedä ollenkaan. Ja Valentino... Mä tiedän sen hahmon, se mies, mikä on <laughs> siskosten mukana joka paikassa. Joo. Ja tota... Just muistelin, tä tästä on tosi pitkä aika. Mä en, mä en osaa sanoa, että niinku todeksi, koska tota, silloin ei vielä kuvattu jokaisen reenien jälkeen niin kimppakuvaa. Mm. Mut mä oon joskus mun mielestä Valentinan kanssa, mutta tästä on varmaan 15 vuotta niinku harjoituksissa. Ja tota, tuli vaan yhtäkkiä Sevcenkosta mieleen. Ja myös siitä, kun joskus on puhuttu, että kuinka vähän aikaa se on vapaa-aatellut ja näin, niin mä mietin, että on siitä, se on ollut joskus 2008-2009, kun mä oon sen kanssa mun mielestä ollut kimpas reenaamassa. Onhan hänellä eka... Vapaattelumatsikin on käyty aika kauan aikaista, mutta ei hän eihän ollut mm. mikään hirveä vapaattelema. ja hän oli pitkään et, et, et ennen kuin tota, vapaattelemaan siirtyi. Mm, mietin siitä, että et, et tuollahan, jos en nyt ihan väärin muista, osallistujan taisi olla joku, joku Magomed, joku jostain Dagestanista tai jotain, niin, niin nämä tämmöiset hartaasti islaminuskoa tunnustavat, Dagestani, niin, niin mitenköhän he suhtautuu sitten naispuoleisiin kun heillähän on aika vanholliset käsitykset tästä, että hei he varmaan naisten kanssa painiskelee. Ja sitten sieltä tulee Valentina Sevchenko. Toki hän puhuu varmasti myös yhteistä kieltä, kun Venäjä taipuu molemmilta. Mm. Mutta mut mitenköhän tämmöinen, niin sitten, onko sitä mitenkään ajateltu. Ja sitten toinen, mikä mulle tuli mieleen, että kun kuvaukset varmaan kohta puoli alkaa, niin ne myös ajoittuu Ramadaniin, niin, niin miten se mahtaa sitten vaikuttaa? Vai vaikuttaako mitenkään? Niin, siinähän, sit kun mennään vähän sinne syvemmälle, niin jos puhutaan matkustamisesta ja Ramadanista, niin siinä on vähän tämmöisiä poikkeusmahdollisuuksia, ja varmasti sitten joutuvat soveltaa, mikäli mm. siis nämä kuvaukset nyt osuisi Ramadanin mm. aikaan. Mutta. Ja en ajatellut tuolta tulokulmalta oikeasti, että kyllä mä tietysti olen tutustunut, ketä siellä on, ja näin. En ajatellutkaan, että Dagestanin mies... Niin jännä nähdä, miten, mm. miten nämä menee. Omranilla eihän... tuskin on ongelma. Ei, em, on kuitenkin mm. syntynyt Suomessa ja käynyt Suomessa koulut ja, ja silleen varmaan tämmöiseen vähän tasa-arvoisempaankin yhteiskuntaan tottunut. Se ei varmaan Omrania silleen hetkauta. Itse en pidä sitä mitenkään huonona, että siellä on naisia. Mm. Päinvastoin, molemmat otteet ovat äärimmäisen hyviä. Että... Kyllä. ja, ja jos tulee taitavaksi otteelleksi, niin yleensä siellä taustalla on myös semmoista opettamisen kykyä. Siis heidän tiimissä, ketkä he sinne tuovat, mm -hmm. niin he osaa tehdä mestareita, niin kyllähän siellä on sitä oppia otettavaksi. Oh. Että et nämä Aleksa Grasso ja Valentina Sevchenko enemmänkin vain tuotoksia siitä valmentamisesta. Mm. Mm, mut todella makeeta, että tämä nyt toteutuu. Suomalaisiinhan on vuosien varrella monet hakenut tuffeihin ihan tämän yleisen karsinnan kautta ja sit Noissa fyysisissä karsinnoissa Suvi Salmimies on ollut ainakin, ja sitten Juha Vänttilä Klaarassa läpi, mutta sitten koko painoluokkaa heistä lopulta otettu. Joo. Ja, ja, ja tota, onkohan se ollut joku muu vielä? Niin noissa hakutapahtumissa ei, mutta kyllä mä tiedän niin kuin noiden lisäksi useita, ketkä, ensinnäkin semmoisia, kenellä on ollut varma paikka taloon. Mä en viitti ketään, no. että heittää nimillä, mutta tiedän tämmöisiä, että siellä on ollut niin kuin kaksi kertaa ns. varma paikka ja kerran korona-aikaan sitten on tullut se tieto, että ei otakaan jenkkiä ulkopuolelta sinne. Mm -hmm. Ja tota, et osaan noiden, noiden kahden, lisäksi kyllä kolme, kolme henkilöä sanoa, ketkä niin kuin on ollut ainakin lähellä tai mikä mm -hmm. sitten on lähellä. Ja, Yksi niistä on niin kuin silleen, että mä tiedän, että se on saattanut jopa lipsahtaa, on lukenut netissäkin jo jossain joukkueessa. Joo. Mutta se ei sitten koskaan kuitenkaan toteutunut. Mutta nyt toteutuu ja turha enää sitten jossitella, että nyt, nyt homma on mennyt eteenpäin. Ja se on oikein hyvä. Ja kai me voidaan lähettää mm. Omranille nyt tsemppiä sinne Las Vegasin kirkkaisiin valoihin, ettei liikaa kuluta aikaa kasinolla ja... Käyttäly, niin oliko se Jesse Taylor vai kuka no, joo, itse se, se, asiassa Että. Toi, se, sen verran, mitä mä haluan niin, niin kohdalla nostaa tuosta niin kuin olemisesta, että äh, tämmöisellä kulmalla, koska Omran aina Irlannissa asuessaan asuu siellä salin tyyliin siivouskomerossa, mm. eli se sellainen vieraassa paikassa nukkuminen ja vieraiden ihmisten ympärillä, niin se ei ole mikään juttu. Ja, ei ole vielä lapsia, vaimoa, mitä tämmöistä, mitä niin kuin ja voivottelis, niin mä uskon, että tällä niin mentaalisella tasolla niin on erittäin vahvoa siellä. Mm. Et kun se on monelle kova paikka, joutuu vieraaseen ympäristöön pois kotolta. Jep. Jep. Toi on ihan hyvä, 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 homma ja varmaan sitten vielä, kun on, on varsin nuori, niin on tosi ennakkoluuloton. Mm. Et, et Päinvastoin, jos siinä on haasteita, niin ne haasteet vähän niin kuin vaan ruokkii sitä. Itse luottamusta, että, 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 että en, mäkään en usko, mm. että mies sulaa sinne sille niin kuin Big Brother-taloon, että että Mutta mut, kesäkuussa tämä tuffi, mikä ikinä 32, kun se nyt sitten ikinä onkaan, niin, niin alkaa pyörimään ja, ja, toivon mukaan finaalissa nähdään Omran Schauben näinhän se on perinteisesti ollut, että voittaja aina sen, sen tota, UFC-soppari nappaa, mutta käytännössä niin sieltä tulee yleensä useita. Sieltä saadaan hyvin hyviä varamiehiä, ne mm. on oikeaan aikaan oikeassa paikassa, niin, niin, vaikka tuffista ei tulisi voittoa, niin on ainakin jollain lailla sitten jo firman mies puolittain. Mm. Kyllä mä itse melkein ajattelen sen näin, että lähes poikkeuksesta se niin kuin top neljä, eli jos siellä on kahdeksan per painoluokka, niin neljä niistä yleensä ottelee enemmän tai vähemmän UFC leivis. Eli melkein voisi sanoa, että yhdellä voitolla voitaisiin olettaa, että se soppari olisi taskussa. Ainakin jonkinmoinen soppari. Niin, aivan. Että ottelumahdollisuus sitten mm. järjestyy. tätä me seurataan jotain. Hei, vielä muutama uutinen kuluneelta viikonlopulta suomalaiset tai massa nosti ton äh, meidän niin sanotut ulkosuomalaiset. Namo Fasil kävi tota, kuristamassa Kurdistanissa jonkun ja Mark Volodin venäläis-taustainen Suomen passilla, Ruotsissa asuva ja otteleva, ää, voitti All Stars Fight Night tapahtumassa. Hieno tyrmäyksellä mm. mutta Ja samassa tapahtumassa myös Tufan Ahmadi kohtas 6-1, eli miesten kääpiösarjan amatöörien mestaruusottelussa. Kotikehän ottee liian pitsin ja hävisi pisteillä, näin ollut? Joo, näin mä ymmärsin. En itsekään nähnyt matsia livenä nyt kyllä. Tieto on tuommoisten klippien varassa. Mutta tässä oli meidän suomalaisten menestyminen, mutta onhan yksi uutinen, mitä me ei voida ohittaa, mikä tuntuu aika absurdille ja, ja hassu, että tullut enempää kysymyksiä tähän liittyen. Mut. Nyt tuli tieto loppuviikosta, että Jake Paul kohtaa kesäkuussa Mike Tysonin nyrkkeilykehässä Dallas Cowboysin areenalla, mihin mahtuu 80 000 ihmistä, ja Netflix näyttää sen kaikille tilaajilleen ilman erillistä PPV-maksua. Kuinka yllättynyt oot ja kuinka innoissasi oot? No, enemmän yllättynyt ehkä kuin innoissani, mutta kyllä tilanteessa aina miettii sitä, niitä, osittain niitä syitä tähän, mutta tota, rahaa se varmaan on, puoli ja toisin. Että ei se nyt ehkä tarvi mitään muuta. Et kyllä sitä varmasti itse kukin, niin kun lyö tarpeeksi rahaa pöytään, niin on valmis tekemään mitä vaan. Mm. Ja... No, e... Onko tässä kummallakaan mitään hävittävää? No, jos ei terveellistä. Niin, se niin kun... jos, jos ei ota sitä terveysnäkökulmaa, niin käytännössä ei. Kyllähän ne siis kaikki sitten niin sanotusti koirat räksyttää varmasti, jos niin kuin Pappa Tysonia pahoinpidellään, tai sitten jos nyt yhtäkkiä Jake Paul häviikin Pappa Tysonille, niin kyllä saa aikamoisen ryöpytyksen siitä, mm. mutta tuskin vaikuttaa kummankaan uraan muuta kuin tilipussiin positiivisesti. Ja. Joo, tämä on semmoinen inhorealistinen lähestyminen, ja mä oon ihan, ihan samoilla linjoilla, ja oikeastaan mulla on kaksi asiaa, mitä mä tässä mietin, to Toinen on ehkä vähän, vähän pätösempi, että oikeasti onko täällä niin, niin paljon huomioarvoa, että me saadaan 80 000 ihmistä katsoa livenä tämän tasosta urheilua. Mutta mut isossa kuvassa tämä voi olla että Netflixin urheilusisällöllä. Eli Netflix tulee hyppäämään live-urheilun pariin ja aikamoisella spektaakkelilla. Tämä voi olla semmoinen, mikä tulee järkyttämään sitten, tai, tai, vaikuttamaan tähän urheilutarjoajien tasapainoon. Et esimerkiksi UFC:n ESPN diili loppuu vuoden vaihteessa mun mielestä. Ja, ja, jos Netflix vaikka kokee haluavansa kilpailla tässä sitten, mm. sitten ESPN kanssa, ja ESPN, CBS ja mikä ikinen, niin niillähän tulee joku yhteis striimausalusta, eli sielläkin yhdistetään voimia jo etukäteen, eli Netflixiä koetaan aika isoksi kilpailijaksi. Netflixin maailmanlaajuinen tilaajamäärä on useampi sata miljoonaa. Joo. Niin, niin, se on hirmuinen jätti. Ja käsittääkseni tämä viihde, mitä Netflix tarjoaa, niin se on erittäin vahvasti voitollista. Eli hän tekee kannattavaa bisnestä. Niin, niin, tämä urheilu kenttä TV-ssä tai striimauspalvelu, niin voi olla aika mullistuksessa. Joo, ja siis toi, toi on se, mitä kanssa itse ajattelin, että toi, toi saattaa olla kyllä yllättävän katsottu. Siis mm -hmm. en, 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 ole seurannut näitä tilastoja, että mitä vaatii, että, on, että olisi katsotuin nyrkkeilymatsi vaikka. Niin. Mutta kyllä toi lähtee haastaa sitä. Että kyllä sitä ainakin niin Netflixistä katsotaan, Että oli sitten 80 000 ihmistä paikan päällä tai ei. Mutta kyllä sitä moni katso. Kyllähän mäkin katson tällaisen matsin. No niin, mä... <laughs> se, Eikö tässä voida n... sanoa paskaa, mutta katsotaan. Niin, just näin. Jaa. Mutta suunta, suunta on silleen mielenkiintoinen, että kuinka paljon kaikkea tämmöistä ihmeellistä viimeisen parin vuoden aikana on tapahtunut. Mm. Et, et, miten sä luulet, että tuleeko tämä jäämään tämmöiset pysyväksi ilmiöksi, vai siirtyykö se sitten johonkin muuhun, että kohta ne tai kohta kuussa, tai, tai syö hainlihaa, tai mitä ikinä. Et, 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 Onko tämä pysyvää, että tai kamppaillaan ylipäätään? No siis kyllä mä uskon, että ei tuo ainakaan semmoinen niinku ihan nopea, padelli tai skuossio, että se menee niin kuin muutamassa vuodessa ohi. Että, kyllä sitä nyt varmaan tässä useita vuosia tai kymmenen vuottakin katellaan. koska kyllähän se kamppailu on kumminkin... Niin kuin ja nyt en puhu vain omasta näkökulmasta, vaan yleensäkin ihmisiä kiinnostaa sellainen... Mä yritän muotoilla tämän lauseen, mutta mä en... Niin kuin sellainen Kamppailu kuuluu ihmisyyteen. Ja se on alkukantasta sillä, mm. että et se on osa meitä. Me, mehän ollaan eläimiä, jotka mm. ratkoa järjestystä laumassa kamppailemalla, painimalla. Ja sitten vihollislauma ja vastaankin pitää mm. kamppailla. Et, ja se on meille kyllä tuttu kieli. Kyllä. Ja, ja se mikä siinä on kyllä, miss, miksi voi sanoa helposti, että, että se voi vielä jatkoa, on se, että koska kuka tahansa voi tehdä sitä. Kuka Joo. vaan ei voi ajaa formulaa, kun eihän se pysy edes tiellä. Mm. tavallaan kuka vaan voi kamppailla. Hyvin kamppaileminen vaatii mm. harjoittelemista, mutta kuka vaan voi mennä sinne myrkytystössä ja jää. katsoa, mitä tapahtuu. Että se on kaikille semmoinen tehtävissä oleva. Mutta tuota ehditään sitten spekuloida lisää. Niin nyt katsotaan vielä sit sinne meidän urheilumaailman isoihin onnistumisiin. Ja mennään kohti UFC-toppeja tai oikeastaan viikonlopun toppeja ja floppeja. Kamppailuviikon topit ja flopit. Kamppailuviikon topit ja flopit otsikon alta löytyy muutama nimi, jotka myös sitten näkyy meidän palautteissa isosti. Otetaan eka noita toppeja tuosta muutama esiin, mikä tämän viikonloppuna esiintyy edukseen. Ja ihan ekana mä oikeastaan halusin nostaa Anthony Joshua. Ja hän siis nyrkkeili riadissa perjantai-iltana Francis Ganu vastaan ja Ganu nukkui aika nopeasti ja Joshua oli ylivoimainen. Ja... Kai se, hmm. nyt oli, se oli, jotain, mitä kaikkien pitäisikin olettaa tapahtua. Joo, en, mikä se oletusarvo aina on. Tietysti se viimeksi vähän niin kuin loi ehkä semmoista toista mielikuvaa, koska Ganu aika kivasti mun mielestä ja itse se voitti Tyson on mm. suurin niin roikku siinä matsissa, mutta näinhän se pitäisi mm. mennä. Järjestys on palannut maailmaan. Joo, kyllä Joshua niin kuin, palautti nyrkkeilyn maineen. Joo. Me puhutaan siitä tuolla vähän, vähän myöhemmin, kun ruvetaan perkaan noita, noita tota, palautteita, tai teidän yllöntiperheen viestejä. Mm. Toinen toppi on mun mielestä olympiamitallisten Robelis Despain, joka on siis kuubalainen taekwondoka, joka, joka debytoi ufc ja jatkaa nyt viiden ottelun mittaista ammattilaisuransa edelleen voitokkaana. Ja onkohan käytetty viides, viiteen otteluun viittäkään minuuttia. Niin, niin tota, ufc debyytissä nopea voitto Josh Parisianista. Mies, joka on 2 metriä ja rapiat pitkä ja UFC-pisin siipiväli hirmuinen. Mm fyysinen presenssi. Ei kauan siellä viihdy. Ja tähän toinen, hänen urheilullisuus on ilmiselvää, mutta hänen mm. vapaattelukykynsä on epäselvää. Mutta oikeastaan tässä ehkä tulee UFC mukaan. Sinne on että UFC osaa mm. poimia tommosia helmiä massasta ja luoda sitä tarinaa. Mm. Ja tarjolla vielä sopivia vastustajia. Joo, ja tuolla varmasti sitten saa, niin kuin, on kumminkin yksi seuratuimpia, tai siis kamppalla mm -hmm. ympäri maailman, niin tota, sieltä varmaan saa sitä taekwondo-yleisöä, jos on tuommoinen Nyt en muista faktana, mutta tota, jos pisin matsi on ollut jotain puolen minuutin luokkaa, niin. niin. onhan se kiinnostava. Aina jos joku vetää jengiä pötkölleen, niin se on niin kuin kiinnostavaa myös ihan tavan tallaajalle. se on vielä kun... Se ei ole pelkkää nyrkeillä tyrmäämistä, vaan se on niillä 14 metrin jaloilla, jotka viuhuu. Mm niin se on, se on, tosi hurjaa ja eksoottista. Et siinä on vähän noita Mortal Kombatia ja kaikkia muitakin pelejä siinä, siinä kaverissa. Joo, ja kyllä mä, mä uskon, niin kuin, että UFC heti alkuun laissa pitää Curtis Blade ja tulee jalkoihin <laughs> <laughs> altaa aika yksikön niin vielä vastaan. Mutta... Koska markkinoillista on tuommoinen tyrmää, niin on ehdottomasti niin hyvä, hyvä tuote. Miten sä luulet, kuinka pitkälle me pystytään Tätä heppaa ratsastaan. No kyllä vielä muutaman matsin verran, mutta sitten sit joku, mikä on miellettykin pystyottelijaksi, niin rupeaa kyllä painimaan tämän kuupalaisen kanssa. Että se Joo. on mun oma aavistus. Eli ihan kuitenkaan mestaruustasoon ei, ei tässä iässä enää pääse? Öö, en, en usko. Voi, voi päästä jopa top 10, mutta siellä sitten ei enää, ei enää riitä. Joo. Mutta innolla seurataan ja totta kai tuommoiset näyttävät värikkäät mm. hahmot niin on tervetulleita ja se mikä hän puhuu siis espanjaatiinkin kubalaisena, mm. kun ei taivu vissiin niin hyvin, niin, niin hän ei ainakaan pääse laukomaan mitään idioottimaisuuksia. <lopuhtava> <lopuhtava> et, et, et. Tai kukaan ei ymmärrä. Niin, niin koska mä oon jotenkin kyllästynyt siihen, että, että tulee uusia tämmöisiä nousukkaita ja sitten samalla kun niille annetaan mikrofoni, niin sieltä tulee jotain, jotain vähemmän älykästä, mm. niin nyt ehkä sieltä vältytään. Äh, meidän toppilistan kärjessä on Dustin Poirier, joka vuodesta 29 toisessa pääottelussa näytti, että äh, mi mikä hän on miehiään, pisti God of Warin istumaan. Huikea näytös, tiukka matsi, vaikea matsi ja, ja tiukassa paineessa, niin timantit tulee esiin. Joo, joo, joo. Kyllä siis Poirier vuodesta toiseen maailman ihan ehdotonta eliittiä vieläkin, onko 35-36-vuotias, niin mm. kyllä se sinne kuuluu. En tiedä, tuota, mitä on spekuloitu nyt, että islamin kanssa tittelimatsiin, miksi ei. Mm. Mutta, tuota. Puhutaan lisää, kun poireiden tulevaisuudesta. Katsotaan vielä nämä flopit ennen kuin mennään ihan tarkemmin otteluihin. Floppilistalle mä despottina nostin Kevin Hollandin, joka kärsi tappion Michael Bennon Pageille, joka tuli UFC-debyyttiinsä Bellatorin puolelta. Pistä karateka. Ja sitten Hollande painista vastaan. Mutta Hollande, se on villi ihminen ja se on yllättäen pitkälle päässyt olemalla villi. Tuskin sitä kukaan saa kesytettyä näitä tässä vaiheessa. Niin. Eli tota, Holland on Holland. Se, mun mielestä Holland itse voittaa otteluita, mutta se myös itse häviää mm. niitä sillä sen sekoilulla. Et tota. mm. Joo, mutta ihan siis sehän oli ihan viihdyttävä matsi. Ja sitten kun sanoit, mitä sanoit Hollandista, niin mun mielestä Hollandin pitää myös antaa arvostusta, että hän, vaikka hän häviikin niitä matseja omaa hönttiyttään, hän ei koskaan oikein syyttele muita ja välillä mm. nauraa itselleen. Että, kyllä mä tykkään hänestä hahmona, mutta jotenkin mä odotin, että hänellä olisi ollut jonkinlainen lääke mm. tämmöiseen tiedettyyn ää, tilanteeseen. Joo, ja nytkin itse asiassa tuosta itselleen nauraskelusta, niin mun mielestä lähti sieltä häkistä, niin jollekin kuittasi ulkopuolelle, että hävisin jollekin Bellatoräijälle. Joo, joo, joo. <laughs> joo, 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 mä näen tämän saman. Mun joo. mielestä ää, toi on, se on tervettä itseironiaa ja se epäilen, että, tai siis on ihan varma, että se ei tarvitse etteiköhän hän ole tosissaan. Hmm. Mutta uh -huh. tuommoiset lohkaisut, ne osattaa sitten kuitenkin hyvää, hyvää tilannetta ja ihan hauskaa, hauskaa juttua. Hei, toinen floppi. Ehkä odot, odotukset ei ollut hirveän suuret, mutta ne, niitä ei ylitetty, niin pääottelussa nähtiin Shano Mäliko ja haastajana sitten Maron Chito, -Vera. Chito -Vera esitys ponneton. Mm. Ei, ei, oikein tarjonnut mitään sellaista voiton Ja vähän toisin tuon Kori Sandhagen ottelusta. Ja, ja kun tuon kuubalaisen Despainin topissa sanoin, että UFC osaa luoda hyviä tarinoita, niin UFC nosti kyllä Chito Veraa rankingissa tätä ottelua, että saadaan sitä vähän boostattua ja näin, että luodaan sitä tarinaa, mutta ei Chito Veraa päässyt lähellekään sitä tarinaa, mitä haluttiin kertoa. Joo, ei se. Chitokin saattaa olla semmoinen, niin mullistolla voi päästä kyllä sinne top 10, mutta ei se ole välttämättä edes top 5. Et mm. Hyvä ottelija, kyllä. mutta ei, ei huippuottelija. Ja asiallinen, jätkähän, joo, joo, joo. Todella asiallinen. Joo, joo, joo. Jahottomasti, ei mitään sitolta pois. Ja hyvin taisteli, mutta se aina, jos niinku matsit ja kerrottaa, että onpas kova leuka, niin mun mielestä se on mm. enemmän haukku kuin kehu. Ja ei ollut mitään semmoista, mua aina harmittaa, tai siis ei harmita, vaan ehkä on, mulla on isot odotukset ja mä aina mietin, että kun on selvää, että minkälaisen lottelutyyli joku ottelee, että miten sitä lähdetään haastamaan. Mm. Niin ei mun mielestä sitoverolla ollut mitään semmoista niin kuin rakenteellista ajatusta, että miten tota Shano Mali vastaan voisi kokeilla niin mm. otella, yeah. Vaan sitä toistettiin sitä samaa häviävää korttia uudelleen ja uudelleen. Että sieltä ei ollut mitään, mitään uutta mm. tai mitään ajatusta. Joo, ei siellä yksittäisiä hyökkäyksiä onnistuneesti, mm. mutta ei oikeastaan muut. Yksi, mikä täytyy itse asiassa nostaa liittyen tuohon Citoon, niin tota, mä tietyllä lailla toivoin kyllä, että hän olisi voittanut. Ja tässä on taustalla... No mä toivoin täysin, että hän olisi voittanut. Niin, että tota, vielä se boosti sitä, kun mä näin yksi idioottimaisimmista viiteistä, mitä mä oon ikinä nähnyt, vaikka ei pitäisi somenantaa vaikuttaa mihinkään, mutta Chitollahan on tota, jollain tasolla invalidi tytär. Mm -hmm. Niin, kun joku oli postannut kun yhteiskuva ja laittanut tyyli, että Sean on mäli leipo isästä vammasemman kuin tyttärestä, Joo. niin oli silleen, että ei. Että, kyllä, tai itse on sen verran lapsellinen, että jos joutuisi olemaan julkisuudessa ja lukisi noita juttuja, mm. niin kyllä siinä niin kuin oma kuuppa menisi vähän patajumiin. Joo, jo. Ihmiset ei koskaan mm. jätä yllättämättä typeryydellään. Joo, ei. Ja, ja internet on, on paikka, missä se pääsee oikein kukoistamaan. Onneksi en ollut nähnyt toti, mm. mut mutta nyt tiedän, että et, et näitäkin on. Et, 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 tota, joo. Hei, meidän floppilistan kärkeen niin laitetaan tekninen suorite nimeltä Giliotiini kaidon puolustus. Niin, niin sitä on nyt yritetty, ja sen, sen toimivuudesta ei ole hirveästi näyttöjä pois, lukien Jussi Hallosen viimeinen ottelu. Hmm. Joo, siinäkin... Tämä oli sun idea, ja hmm. tämä oli mun mielestä hyvä hmm. idea. Ja. Joo, oli, tämä tuli mieleen tuosta, kun Poirerella oli jäänyt vähän se giljotiininappi pohjaan. <laughs> että, ja sitä tässä vähän nauraskeltiin jo etukäteen myös, että Siis Poirier on ilmeisen hyvä giljotiini, mm. jos mikäli huhuin on uskominen tuo kylillä. Mutta hän on kuitenkin nolla giljotiini voittoa uran aikana. Niin ehkä se vaan on päättänyt, että se pitää vielä saada se joku gilis. Mutta se ei ollut tälläkään kertaa. <laughs> <Ja> tota, <laughs> ehkä sitten tsempit siihen giljotiinin hakuun. Ja hänhän otti muuten erilaisia giljotiineja. Siinä oli aika hyvää vaihtelua. että täytyy silleen... Niin kuin, nostaa hattua, että se ei ollut vaan sille armin giljotiini ja väkisi puristusta. Että siinähän oli vähän tiireksinkin tynkää jossain mm. kohtaa, eikö se ollut? Joo, ja joo, eikä tässä tapauksessa ei oikeasti ja... menettänyt hirveästi mitään positioita, että mm. sille oli ihan oikeasti hyvin, mutta silti, jos joku vetää jonkun napin pohjaa ja mm. jos kymmenen kertaa kokeillaan se ei toimi, niin silloin tilastotiede sanoo, että se ei toimi. <laughs> Kokeile jotain toista. <laughs> no, no. Uh, Mutta hei, lähdetään purkamaan UFC 299 noiden toppien ja floppien ulkopuolelta. Ja totta kai me lähdetään ehkä sitten kaikista mielenkiintoisimmasta ottelusta, mikä on eniten tuonut meillekin palautetta. Niin mä otan tästä muutaman kommentin ylilöintiperheeltä ja annetaan eka puheenvuoro Henri Kaukoselle. Kyllähän UFC 299 toimitti Poirier vastaan. saint oli kyllä monipuolista tykitystä sen puolitoista erää. Ja pakko myöntää, että pala nousi kurkkuun, kun Dustin tarjosi selkää kahdesti. Mut onhan se timantti keitetty sellaisessa liemistä höyryjunan lailla osaa antaa ja samoiten ottaa vastaan. Giljotin sinnikäs hakeminen ei ollut selvästi kulman kanssa sovittu juttu, mutta taitaa kaveri tietää, mitä tekee. Hienoa, että meillä on tällaisia urheilijoita kehtaa hehkuttaa sekä kehän että äh, kehän sisään että ulkopuolisten otteiden perusteella. Tuo kevyt kokeneempi on kyllä uskomattoman sitkeää porukkaa. Mitä sarjan kärjen osalta seuraavaksi taitaa Mahachevin haasteja ratkita kuitenkin vasta vuosien 300 äh, Otetaan tästä vielä nopeasti. Äh, Islam Dustin Matsi kesäkuulle huudella näköjään molemmista leireistä. Tämä on nyt vähän tulevaisuuteen. Henkka, äh, Lappalaisen Henkka toteaa, Poirier on timantti. Kova Matsi Benoit rynni päälle koko ajan pari kertaa päälle ja guillotines, Fight of the Night. Kova Matsi Benoit teki virheen, että piiputti vähän ja kädet laski. Upea oli Poirierin leukaan. Äh, Ali lupasi hänelle matsin, matsin kesäkuuleviin, tässä viitataan Ali ja niin Islan Mahdjavi promoottaa Se En itse ole ihan varma, onko se nykyisin poireidenkin manageri. Ihan sama. Äh, mutta mutta Henkka ja että et Oliveira Arman voit täällä voisi olla lisäksi tuossa ja Benoan ura alussa, hyvää kokemusta. Mitäs vielä? Ville Peltonen on laittanut Instan puolella. Poirierin voitto maistuu ja ei suojaaminen liikaa kiinnosta. Olisi varmaan voittanut, matsin voittaa, mikäli ei olisi vain ryskännyt eteenpäin. vieläkään Poirier saa sauman otella vyöstä kommentteja tulee niin paljon, että otetaan niitä vielä muutama Breiliniltä. Poirierilla iltaan selkeästi vain yksi tavoite giljotin, niin kolmesta siihen hypättyään käytti vihdoin käsiä, ja sehän toimii aivan täydellinen oikea koukku ranskalaisen leuka ranskalaisen. Ää, ranskalainen pisti häviön Staffilokokki tulehduksen piikkiin, mutta itse väittäisin, että hänelle vaan on aukkoja pystyottelussa, joista jäi nytkin nalkkiin. Mm samansuuntaisia palautteita ja viestiä on tullut enemmänkin. Kiitos kaikille niistä. Ja toinen pääottelu. Ei mitään mestaruushyötä ollut pelissä. Viisi viiden minuutin erää Dustin Poirier ja Benoit Saint-Denis lähti vauhdikkaasti liikkeelle, kun ranskalainen tuli, niin kuin tuolla sanottiin, kuin höyryjuna päälle. Ja näytti vähän sillä, että erässä Poirier ei nyt ollut ihan hukassa, mutta oli kuitenkin pulassa. Mm. On, ja se, väsynyt. Se, on se vaikea, tota, nimenomaan kun se höyryynä, kun tulee mm. päin, niin se, tota, siinä joutuu vaikeisiin tilanteisiin, mutta just ehkä sillä tällä sivusta huudelleen taas, niin mä en tiedä, sitten vaikka matsi ei olisi mennyt kesken, niin tuo höyryynä taktiikka viiseräisessä mm. mä en tiedä, onko se paras laittaa kaikkea siihen ekaan erään. Sitä en väitä, että se staffi ja antibioottikuurit ja nämä, ne on ihan oikea, oikea tekosyy. Mm. Mutta tota, en mä, ei nyt jäänyt ehkä se tilanne siitä kiinni. Joo, ja siis Benoit saint otteli uskollisena vähän nopeasti loppupaukut, mutta hän otteli niin kuin hän aina ottelee, mm. eli todella rohkeasti, todella hyvin. Ja varmasti vakuutti epäilijät monella tavalla. Ja Poirier niin ikään näytti, että minkä takia hän on siellä top 5 mm. ollut vaikka ja kuinka pitkään. Mm. Kovankin paineen alla pysty keskittymään ja kaivaa sen koukun leukaa, mikä sitten nukutti Sandeniin. Sandeni on kuitenkin vasta 29 vai 28, että hänellä on vielä vuosia aikaa. Mm. Ja nyt ensimmäinen sitten iso näytön paikka, ja siinä tuli tappio. miten sä uskot, että Benoit Sandeni onko hänen laulunsa laulettu vai tuleeko ranskalainen tosta takaisin, kun antibioottikuuri on syöty loppuun ja, <tämmönen> ja, ja ä, käyty hammaslääkärissä ja että paikallaan. Kyllä mä uskon, että tulee takaisin. Se, se, on aika merkittävä hahmo niin kuin ranskalaiselle vapaa mm. myös. Niin uskon, että UFC osaa myös tämä markkinarakoa hyödyntää. On hyvä ottelija. Aika vähän aikaa ymmärtääkseni vapaa mm. että Siinä tuli tietyllä lailla myös se ja vähän tällainen ganu aj asetelma että mikä se odotus oli. Et ite, multa kun aina joku kysyy, että mikä on paras Betsy-vinkki, niin itse asiassa sanoin, että Poirier voittaa, kun Poirier jostain syystä oli alta vastaa tässä, mikä... Aika hullu. Niin, kuulosti mm -hmm. mun mielestä vähän hullulta. Niin, ei, ei varmasti ole ranskalaisen taru ohi. Ja todella värikäs. Mm. Et, et helppo hänestä on pitää. Ja kun sanoit, että hän on Ranskassa todella suosittu. Mähän oli Pariisissa silloin katto -kuopsi. se oli ekaa hän on siellä Eli kyllä, se näki jo silloin. Ja varmasti suosio on vaan kasvanut. Ja ottamatta mihinkään niin etnisiin profilointeihin kantaa, mutta kun hän on tämmöinen niin harvinaisempi ranskalainen, että hän on ihan etnisesti myös ranskalainen. Mm. Ranskassa on paljon urheilijoita, pohjois-afrikkalaisia, länsi-afrikkalaisia, mi milloin mm. mistäkin. niin hän on, on tätä. Niin Perinteistä ranskalaista luukkia, niin se myös varmaan sitten värittää sitä urheilukenttää vielä eri lailla. Ja, mm. ja tota, tarina on myöskin, niin kuin sanoit, niin vähän aika vapaa-aateilu, erikoisjoukkojen sotilas. Se oikein klassinen ää, tarina. Kyllä. Niin, niin varmasti uppoaa muihinkin kuin ranskalaisiin. Toki itsekin tunnustan tykkääväni siitä. Mm. Mutta hei, mitäs sitten... <laughs> Täällä on muutama kommentti noista... Tota... Teemu Kotsalo vielä sanoi, että kuinka monta giljotiiniyritystä Poirier olisi vielä tarvinnut, että olisi saanut sen maaliin. Ja, ja Atte miettii, että poireeron on koira aivan mahtavaa tekemistä. Giljotiini on aina mahdollisuus. Täällä vähän positiivisesti katsottiin tuo giljotiini. Mun mielestä sanoit silleen tuosta että, että ei kuitenkaan niiden takia jäänyt sille klassisesti kuseen, että hän olisi pudottautunut vaikka mm. kaadi ja jäänyt siihen alle. oliko toi nyt kuitenkin jollain lailla järkevästi käytettyä käytetty mahdollisuus. No oli se, se, uhka oli ainakin, että se kaveri varmaan omin päin halusta päätä laittaa mm. sinne kainaloon jossain kohti. Ja tota, et ihan, ihan enemmän niin kuin, hauska juttu. Mm -hmm. Ja sanotaan tuohon aikaisempaan, että kuinka monta yritystä on tarvinnut. Et siinä vaiheessa, jos ei se noin monen yrityksellä ole tullut, niin se ei ole kyllä tulos. Joo. <laughs> et se ei, sit se ei tule. Mm. Ja Benoit saint ihan varmasti myös tietää tuon, että ja kaikki muutkin, että Poirier tykkää sitä käyttää mm. ja tykkää hakea. Ja ei niillä ollut kertaakaan semmoista, miten nyt voisi sanoa, semmoista epävarmuutta tai pelkoa siinä. Että heti kun se guillotine-formaatti, mikä se nyt ikinä olikaan, niin tuli, niin mm. sitä lähdettiin jo purkamaan. Joo. Ja aika, aika hyvinhän niistä sitten lopulta selvittiin. Mm. Mutta hei, mitäs poireerin otteet Paljastiko tämä jotain, että Poirier alkaa olemaan uransa vaikka loppumetreillä ja pystyy konkurriina sitten kaivaa sen voiton vai onko vielä odotettavista, että hän olisi ihan oikea mestari? No, tämä on puhtaasti henkilökohtainen mielipide, mutta en näkisi, että hänellä välttämättä vyötä on enää lanteella. Ja väliaikainen vyöhän hänellä on ollut, mutta mm. oikea mestari hän ei ole ollut ja sä uskot, että ei tuolee? En usko, että enää tässä vaiheessa. Mä oon itse vähän samoilla linjoilla. Se toki niin kuin, riippuu monesta asiasta, että jos ajatellaan, että yhtäkkiä Islan Mahajab vaikka lopettaisiin, niin sitten että ottelu vaikka Gagein ja Poirierin välillä, mm -hmm. mistä kumpikaan ei ole mestari oikeasti, jompi no. niin jompikumpi heistä voisi tulla mestariksi. Mm. Miten saat tota, mitä sä mieltä? Tuossa kun huuhuiltiin, oli laittanut viestiä, että, että, että nyt sitten mahachevia vastaan kesäkuussa Poirier, niin Olisiko tämä sun mielestä oikeutettu, vai pitäisikö se olla Olivera Zarukian ottelun voittaja? No, pitäisi, pitäisi. se Se on aina mistä näkökulmasta katsoa. Kyllähän rahaa siitä ottelusta, tai siis sitä katsotaan enemmän, jos se on poiria. Mm -hmm. Mutta urheilullisesta näkökulmasta niin ehdottomasti Armani tai Oliveira todennäköisesti Arman. Mm -hmm. <laughs> Mutta, tota... <höh> Muistatko joo. Arman Sarukian ja Islan Mahachevin? ensimmäistä kohtaamista. Sarukianhan tuli siellä varamiehenä Pietarissa, siellä ainoalla Pietarin visiitillä. Joo, mä oon, matsi. Mä oon jälkeenpäin kyllä katsonut Että silloinhan se oli lukeutunut semmoiseen alakorttiotteluksi, mitä niin kuin, varmaan on tullut katottua, mutta ei niin kuin, kiinnittänyt ainakaan omaa. omaa niin kuin, mä muistelin, omaa. että se on ollut pääotteluna silloin. Oliko? Oli joo. Ai ah, mut No sit... Mut, mut, joo. mut, mut, mut kuitenkin, se ja ei sit, ollut mikään iso kortti, niin. et se oli kuin fight night. Ja ihan oli tarkoitus ottaa silloin sitä yhtä kaljupäistä kaveria vastaan, mikä peruutu sitten. Joo. Mut Tsarukian sekä, miksei myös sitten, Mateus Gamrot Joo joo, jotka joo on hurja painija. Nää ois tosi hieno nähdä Islam Mahachevien vastaan. Kyllä tää Kevyt-sarja mm. on älyttömän kova. Joo, oh, no no no, no, no ei, joo. Ei. Mut... Tuossa puhuttiin vanhoista koirista, tolle, että ne on vielä tosi kovia, että puhutaan sit Poirierista ja Justin Gagestä, niin, niin ei ne kuitenkaan niin hyviä ole kuin nämä nuoret. Mm. Joo, ei, ei, ei. kyllä tämä uusi, uusi ryhmä tulee juoksemaan taas yli. Ja sitten yksi mikä tuolta vähän välistä, mä en tiedä onko kokonaan lopettanutkin, kun just ne tärkeät matsit meni vähän puihin, niin Penel Darius. Kyllä. mikä on hitsin kova myöskin ottelija. että ei ole kuulunutkaan mun mielestä mitään. Joo, ollut hiljaisesti edellisen että... matsin jälkeen. Beno Dariushan, katsotaan, että mulla on rankingit tässä, niin äkkiä mä ne voin, Darius on siellä seitsemän Matheus Gamrotin alapuolella. Tota. Mutta kyllä tämä on hurjaa. Mahachev mestarina, Oliveira Veera ja Gage kakkosen, Poirier kolmonen, Tsarukian nelonen, Chandler viitoinen, Gamrot kutonen. Darius Seiska, Fisiev Kassi, Challenger yksi ja Dan Hooker 10. No toi on oikeastaan noin vikat kolme on sitten ehkä 8 ja 10 ei ole ihan niin mm. kovia ainakaan vielä, mutta mut, mut kyllä toi on, on, hiton kova toi. On, on, on. Ja uutta äijää ja mui tulee sieltä koko ajan. Että... Mutta hei, kyllä siellä nähtiin muutakin ja pääottelussa me nähtiin jo mainittu Shannon Cito Chito Vere, Anssi Salonen antaa täältä pitkästä aikaa mutta Anssilta viestiä. Kiva kuulla Anssi. Sustakin tulee viesti, että Suga ja sieltä tulee hauista iso, iso tota, riviä. myös Diamondille liekkejä. Henkka toteaa, joka on kestävä, mutta ei ollut mitään saumaa. Jännä strategia oli ekassa kun ei tehnyt mitään. Olisi pitänyt heti alusta asti painaa päälle. Sean sai liikaa palautua omien pitkien ja sarjojen jälkeen. Sugarin pysty on upea, Chiton potkut jäi uupumaan. Paikka oli koko ajan seuraavaksi Merabia vastaan, eikä mitään iljaa. Mm. Rantasen sen sokerisakke on kaikella tapaa luotaan työntävä hahmo, mutta pakko nostaa hattua, millä itsevarmuudella ja taidolla kaveri tuolta pystyä suorittaa. Chito jäi ihan jalkoihin, peltosen viljeltävä Chito, otteli melko samaan tyyliin kuin Kori Sandhagenia vastaan, tekee vaan liian vähän. Ää, jatkaa vielä sitten siitä, että Oumäli oh, huuteli toppurien perään, toppurien ilmeisesti haluaisi otella islamia vastaan. Joku yl Ylidönin kuunteli taisikin ehdotella, että vyötä pitäisi puolustaa X määrä ennen kuin voi lähteä ottelemaan toisen panolkan vyöstä. Tätä ideaa... Tämä idea olisi mielestäni hyvä. Mä olen samaa mieltä, että ei voi noin vaan lähteä no, taituisille. No, no. mm. Ja tota täällä oli vielä idea, että Merab vastaan ja Toppuri ja vastaan. Ja Atte, meidän paini iskä totet että juokseis juoksee yli ja heti pakoilemassa toppuren perään pelko persään. Mutta ei se nyt ole paljon pakoilemista, jos Toppurien luo haluaa mennä, koska kysii. se on ihan yhtä paha runtuu voi tulla. Kun... Joo, joo, joo. Mutta mut hei, miestäkään Pysärän mestaruus jäi mestarille. Shannon äh, Mäli vaaleanpunaisissa trikoissaan, hauskoissa hiuksissaan, aika virheettömästi, vailla yhtään osumaa, vailla yhtään pulaa. Kesytti Chito Veeran, joka oli aiemmin voittanut hänet keskeytyksellä. Oliko matsissa mitään yllättävää? Ei. Ei oikeastaan. Ei. En niin kuin poimia. meni aika lailla silleen, kun itse ajattelin, että se menee. Ja nyt mä haluan sanoa, että Sean ei suinkaan, ei nyt ehkä ole mun inhokki, mutta ei todellakaan mun suosikki. Mm. Niin, mutta tota, kyllä mä vähän tämmöistä ootin sokerisakarilta vai miskä, Niin, Miten häntä kutsuttiin. Tata, mun mielestä se, että ottelu meni niin kuin sitä pahimmillaan pelkästään, että se menee. Mm. Ja todennäköisemmin menee. Eli molemmat tekee sitä, mitä ne useimmin tekee. Oumeli on hyvä pitämään etäisyyttä ja lyö aika tarkasti. Ei ehkä ole semmoinen aktiivinen aggressiivinen ja superaktiivinen. Ja Cori Sandhagen on, on anteeksi Kori Sandhagen, kun siis Chito Vera, niin aika maltillisella tempolla ja jos onnistuu, niin onnistuu, mutta ei kyllä pysty itse tekemään niitä mm. varsinaisia paikkoja. Tämä oli käsikirjoituksen mukainen niin kuin myös huonolla tavalla. Mm. Mihin sä luulet, että Chito Vera menee tästä seuraavaksi? Chito. No... Onko hänellä tota... asiaa rusottelua? Ei, on sille varmaan niin kovin matseja tarjolla, että mm -hmm. jos haluaa otella Jani vastaan tai sitten Songi tai tämmöisiä, niin sie siellä voi käydä, mutta niistäkin mä pelkään, että Ai, tulee on tultua. musta Pekka kortti tarjolla. <laughs> niin mutta tota, on siellä varmasti niin kuin ihan hyviä matseja tarjolla. On silleen, markkinoitava hahmo, että pystyy varmaan olemaan myös pienemmän Fight Nightin vaikka main eventti. Että. Joo, tämä on, on ihan selkeä tota, mun mielestä toistuva kaava, että hän ottelee samalla lailla. Mm. Mitä monet ottelee, mutta mut hänellä se on hyvin semmonen monotoninen ja mielikuvitukseton, ja jos toinen ei suostu siihen hänen peliin, niin hän ei pysty pakottamaan sitä omaa peliään sitten mihinkään. Mä heitän sulle semmoisen idean, että tämä et varmaan Umar Nurmagomedov, joka otti, otti hienon voiton, niin Ramadanin jälkeen varmaan haluaa jonkun vähän paremman vastustajan ja näille aika helposti on tarjottu näille ää, Ali Abdelazizin kavereille suotuisia matseja, niin Umarille varmaan ihan helposti nyt on Verrakin kelpaisi ja siitä oltaisiin sitten viisikossa heti mm. ja se olisi, se olisi helppo ja nopea matse sille, Mut, mutta Marlon Vera on täysin pidettävä, se on todella pidettävä, mm. mutta, mutta sitten ei hän ole uransa aikana mun mielestä mitenkään kehittynyt merkittävästi. Siis kaikkeen tulee paremmaksi mm. siinä, mitä tekee, mutta semmoisia, että hänestä olisi tullut kokonaisvaltaisempi vapaa niin mä, mä, en ole sieltä alkuajoista asti hirveästi kattonut, että mulla ei ole, ole tuohon niin oikeastaan mitään sanottavaa. Että, kyllä mä tiedän, niin kuin, että esimerkiksi tota, Chito Vera, niin se käy juitsu painimassa oikeasti maailman ihan terävimmän kärjen kanssa. Ja osa alueetta on ihan, ihan ok, mutta vapaa Ja ei se hirveästi nyt esimerkiksi viime se ei paljon paini, kaataa kertaakaan. on siis mäkin pidän hahmosta, mutta niin kuin sanottu, kuuluu ehkä top 10, mutta ei missään nimessä top 5. Onko vähän semmoista hmm. niin gatekeeper-tasoa? Joo, että... kyllä. No se voi nimenomaan aina tutkailla, onko nämä solideja, nämä <laughs> niin <kuin> uudet nousukkaat. <laughs> no mut hei, mitä sitten mestari Shano Mali, joka, joka tota, vähän mun mielestä ei nyt voi sanoa varkain, mutta ehkä itselleen yllättäen on tullut tosi suureksi kansansuosiksi Pohjois-Amerikassa ja myös Kuopiossa lappalaisen henkka, jostain kumman syystä tykkää Shano Malista, niin... niin... Mitä hänelle urheilullisesti seuraavaksi? Onhan niin kuin kova ottelija. Mm. Hitsin kova ottelija. Ja se merap, merab taas se niin kuin urheilullisesti järkevin. Ja Merabkin alkaa olla aika niin kuin tykätty hahmo. Ja tota, se, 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 ottelu mun mielestä pitäisi olla. Mutta ymmärrän sitten taas, että jos yhtäkkiä tuleekin tota, Espanjaan iso kortti ja se järjestetään tuolla vaikka tällä ja halutaan täyteen, niin Topuria vastaa Oomali. Miksi ei? Siinä on varmasti niinku rahaa ja tarjolla ja katsojia. Niin Mä kun... luulen, että sinne Topuria laittaa sitä niin, niin, niin mikä on, Santiago on täynnä. Niin, Et ei, ei sinne sitä toista tähteä välttämättä tarvii. Niin. Toi Merab-matsihan on varmaan semmoinen, mitä me vapauttelufanit haluttaisiin nähdä. Joo, Merab, Merab ansaitsee sen meistä rusottelun. Mutta mitä siitä Sean O'Mallin t- supertähtäys? Jossain jo huudella, että hän on uusi Conor McGregor. Ja... Niin mi mi mistä tää, mihin tämä perustuu, tämä hänen hahmonsa pidettävyys? Onko se vähän sama kuin ne Diaz, että voi koko ajan vähän pössytellä ja olla semmoinen semmonen omanlainen elämäntapataiteilija ja hassu ja hauska. En mm. tiedä, onko hän oikeasti hirveän hauska ollut koskaan, mm. mut, mut, mutta... Tota... Mihin se perustuu? Miksi Jenkeissä hänestä pidetään niin paljon? Hän ei välttämättä... Sit, en mä tiedä, onko sit eurooppalaisten sivistyneen maan osan niin suuri kansansuosikki? Kyllä mä tiedän sellaisen suomalaisen vapaanottelijankin, mikä on niin kuin, kenen suurin suosikki. Tämä on tosi vähän saman oloinen niin fysiikalta ja muuta. Onko ne pitkät vaaleat hiukset? Kyllä. Mm. tuolta, tuolta itärajalta valunut pikkuhiljaa tänne pääkaupunkiseudulle. Ja... Asuu muuten tässä naapurissa nykyisellä. <laughs> Toivottavasti ei ollut ikkuna auki, ettei kuulu meidän <laughs> Tulee <opentaa> sillä, <laughs> niin. hei... <laughs> koska me ollaan pulassa siinä vaiheessa. Joo. Niin. Rupeaa Hät... piuhumaan. Niin, mä olin se on suora käsilukkoa heti <laughs> niin tota, niin, mutta oikeasti, että et, et onko tässä uskoo Gregor. En usko, että ihan Konori, mutta onhan siis tällä hetkellä UFCn kirkkaimpia tähtiä, ellei jopa kirkkain tähti. Mm. Niin kai, siis, tässä on itsekin vähän lipsunut silleen, että jo ihan tuossa niin kuin nuorimman polven skeneessä, tiktokeissa ja muissa, mm. niin onko toi sit vaan semmoinen hahmo, mihin on helpoin niin kuin nuorison ja näin niin kuin jollain lailla. Että makea jätkä. Mun mielestä näyttää aika paljon semmoselta, mitä oli jossain kohti tässä noit jenkkiräppäreitä, mitkä oli pinkkeineen hiuksineen, niin tota... Ja ne teki semmoista musiikkia, mitä mä en kuuntele. Sama. <laughs> joo, joo, jo. mm -hmm. uh, me seurataan, mihin se Sean O'Malley tästä menee. Hyvä ottelu kuitenkin, pakkohan sille oh. antaa propsit. Et tyylikkäästi hois hommansa. Eikä mun mielestä muutenkään käyttäytynyt mitenkään idioottimaisesti. kyllä, kyllä hois tonttinsa ihan, ihan mestari jälkeen. Mutta onhan siellä, hei, UFC 29 täynnä oli hyviä matseja. Henkat tulee täältä muutama nosto vielä. Michel Pereira nappasi voiton uudessa painoluokassa tyylikkäästi. Hän siis toista kertaa otteli nyt käsittääkseni 84 eli keskisarjassa. Mihal Oleksei Tsuku. Ja ihan, ihan eikä ilmat vihalle mm -hmm. kuristi tajuttomaksi. Onko Pereira 84 validi haastaja? No, se on musta edelleen ihan hirveän kokonaan. On, on se on jätti. Se on hämmentävää, miten se ensinnäkin liikkuu noin ja jaksaa liikkua mm. yllättäen paljon. Vaikka sillä on varmasti UFCn kuluttavin ottelutyyli, <coughs> niin se yllättävän pitkään jaksaa että Se on kyllä ihan sellainen näyttävä hahmo, mutta ei kai nyt sentään mitään ihan meistä ruskamaa. Tuommoinen, mun mielestä sille vaan lisää noita viihdyttäviä matchappeja, oikeastaan vähän sama kuin tälle MVPlle, niin saadaan makeit matseja Joo. ja viihdyttäviä ehkä lopetuksia. Ja, tota. Mut sit, kun sä kairaat nyt voittoi tolleen, niin jossain mm. kohtaa se ranking ja alkaa olla siinä kohtaa, että sit sä rupeat olemaan niin haastajalistalla, ja sit sä voi yhtäkkiä mm. osua kohdilleen. Joo ja sitten kun on tämmöinen ottelutyyli, niin siis tietyllä lailla hän voi voittaa kenet vaan. Niin, niin kyllä, kyllä, Miten tämmöistä jätkää vastaa harjoitella, sieltä tulee ihan mitä sattuu ja mistä suunnasta sattuu. Niin tota, kyllä siellä voi olla moni ihmeessä. Et en, siis, jostain syystä mulla tuli tämmöinen mielikuva, että se on Strickland jahtailee sitä, kävelee eteenpäin, jeet. niin toi vähän häkistä ponnista ja vetää. Niin kuin, Kapo ja Niin, niin se, se, voi vahingossa vaikka osua. Jep, jep. Henkala on tässä sitten Petteri nappasi pitkästä aikaa voiton. Hienosta käänsi matsin ekan erän jälkeen. Ei vaan silti näytä enää Ää, et tekeminen samalta kuin ennen. Juna mennyt ohi vyön suhteen. Ja sitten Song ja Dongille hyvää kokemusta nyt vaan uuteen nousuun. Ja Atte kanssa huomasi saman, että Jan tuli takaisin. Ek Ekassa näytti, aika juossut ohi, mutta rutiinilla takaa ohi. Mm. Peter Jan siis palasi voitteen tielle, voitti kiinnollisen Sonja Dongin. Uh, Itse asiassa matsihan oli tosi hieno. Mm. Ja käsittääkseni joku oli se bongannut Twitterissä, olisi ollut joku Daniel Kormier, että et, tuolla oli jalka mennyt Petri Janilla, ja sitten se oli jossain okay. kohtaa sitten siihen, että tarkat silmät. Mutta kilpailullinen matsi, mutta kyllä Petri Jan että et, et, miksi hän, hän on, on yksi UFC parhaista ottelijoista, joo, joo, monipuolisimmista, todella hienoja nopeita kaatotilanteita, aika poikkeuksellisia mm. kaatoja, ja kun ajatellaan, että hän on kuitenkin nyrkkeilijä, Just että mistä nuo painiliikkeet tulee, varmaan urheilullinen mm. osaaminen ja lahjakkuus on, on hänessä kova, mm. toivon mukaan nähdään lisää, Petri Jani itse tykkään itse tykkää hänen ottelemista paljon ja ei ole mitään, mitään kiinalaistakaan vastaan, siitä pakko sanoa, mm. Hän on pitkään alfameerilla treenannut ja oppinut niin länsimaalaisen vapaattelun salat aika hyvin. Mielettömän fyysinen. Joo, hirveän kokonainen mörkä. <laughs> mutta hei, sitten on vielä muutamia, muutamia tota, nostan henkautta tämäkin. Gilbert Burns otteli upeasti, mutta hänen kohdallaan nä nähtiin MMA-upeus ja karuus, kun yksi huolimattomasti tehty liike käänsi voiton tappioksi yhdessä sekunnissa. Jack Dillon Madeleinaa on vastaan lähti hakemaan alasvientiä painitilanteen jälkeen polvi vastapalloon. Ja Madalena huutelikin jo Rahmanovi, joka on siis Burnsin treenikaveri. Mm. Hieno voitto. Burns otteli tosi hyvin tohon asti. Kyllä. Ja sitten sit tuli uni. Mutta Australian vinonokkainen Madalena, niin vitsi mä dikkaan siitä ja sä et. <laughs> mut, <laughs> mut mut, Mutta mut se ei varmaan erottaa, että sä et sitä, ja mä mm. et tämä. <laughs> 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 Mutta tota, koska Aussi on liian jäkeläisen näköinen jätkä. <laughs> <laughs> niin, te kilpailette <laughs> samasta <laughs> tontista. Mm. Mut miten hei toi Madalena Saukat rahmonov kelpaisiko? Kelpaa. Joo. Ja se on ihan itse asiassa jopa looginen. Kyllä. Mut se. Niin, just näin. Mahdollisimman nopeasti vaan. Mm. Äh, Henkka vielä palaa tuohon Kevin Hollandiin, mikä meillä oli fl floppilistalla. Holland oli kuin peura ajovaloissa. Venom Pagein tyyli on outo, mutta viihdyttävä. Tuli juokseen leipi, trollasi heti rankattua kaveria. Hyvät refleksit ja vihaisesti lähti lyönnit. Ei tainnut Hollanda osua kolme tai viittä kertaa enempää. Seuraavaksi Venom Page voisi ottaa Bo Nicalia tai ihmepoikaa vastaan. Ihmepojalla pitää mm. Steve Wonderboy Thompsoniin. Bo Nicole, Michael Venom Page, niin kauas tyylit toisistaan. Eikö painoluokkakin 84. Ottis nää 84. Ei kun se 77. Joo. Otta. Ne niin. ottaa 77 ja toi on 84. Joo. Toi. Ja niin. Se ei. Bonical match En usko, että koskaan toteutuu, mm -hmm. mutta toisaalta, jos haluaa markkinoilla taas tällaisen villin karate mittelön, niin Wonderboyta kehiin sitten vaan. Olisiko mm -hmm. Tota, itse sanonut, että käyttänyt termiä, että kaksi positiivista ei tee aina lisää positiivista. Että voi tulla negatiivinen, eli kun kaksi hippaa ja ottaa keskenään, mm. niin se olisi varmaan aika kuluttavaa, katsottavaa. Joo, tosta, mä en tiedä miten tuli mieleen, mutta oliko se Musasi vastaan toi lioto Matsida, missä joskus toteutui se, että kaksi semmoista kumpikaan mm. niin se, se on <laughs> Ei aina... tule vastaiskun <laughs> niin, Tiedätkö, että, et, Tuosta et Musasista me Janin kanssa usein puhutaan. Nyt tietenkin hän, hän ei ole enää otellut, mutta, mutta hän on kyllä ehkä epätasalaatuisin ottelija. Silleen, että hän on maailman paras parhaana päivänä. Mm. Ja sitten välillä hän näyttää voisi, että hän kiinnosta. Ja se on ihan siis jotenkin surullista, että hän voisi olla yksi kaikkien aikojen parhaista, jos vaan olisi joka päivä ollut se, se o, oikea Gegard paikalla. Mm. Gegardista tietysti mähän en voi muuta kuin tykkää, koska mehän ollaan kaksoset moni ei tiedä, ollaan muun muassa synnytty ihan saman päivänä. Että tota, mm. ja Vähän saman näköisiä, niin todennäköisesti meillä on myös sama Faja. Joo, <laughs> joo, <laughs> en... tota, se, se, on, ollut itselle yksi semmoinen lempihahmo. Joo. Ja hän, käyttäytyy mm. Ihan, ihan priima heppu. Mm. Ope Brailin nosti vielä tämän Kuuban ihmeen. Robelis de Spine pisti kaverin oletusti nippuun alle 30 sekunnissa. Parannettavaa kyllä on, jos meinaa tasolla pääritä kädet lantilla ja pyörivillä potkulla ei mennä kultaan asti. No tästä me vähän puhuttiin jo tuossa top-listassa, mutta tulevaisuus näyttää, mitä, se, mitä tulee. Opella vielä oli tämä Kyler Philipsin matsi Pedro Munizia vastaan. Viihdyttävä matsi katso, kun Philips pilkkoi Munizin aivan totaalisi pisteillä olisi voinut vielä niin pisteitä olisi voinut vielä silmäntökkimisistä, muuten nappisuoritus, joo. Silmäntökkimiset on aina jotenkin, ne, ne latistaa ihan hitosti. Niin mm. Niihin pitäisi reagoida todella nopeasti. Mutta Pedro ei koskaan lopetettu, ei lopetettu vieläkään, mutta Kyler Phillips, niin hän tässä palaa doping-pannasta. Niin, niin, otti kyllä lätesti. Tosi hyvä liike, tosi hyvä liike. Hän on ehkä kuitenkin tulevaisuuden nimi, Siinä oli jotain odotuksia häneen, mutta sitten tuli vähän semmoista notkahtelua ja jotain, mm. et, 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 vähän varkain ehkä tuolla sitten. Joo, itselle vähän sellainen tuntemattomampi hahmo vielä, että en, en ole oikeasti hirveästi seurannut, ollut vähän tutka ulkopuolella, mm. että osaan liittää, jos laittaa nimi ja kuva, arvotuspeli, Joo. niin osaan laittaa ne yksi yhteen, mutta siinä se melkein onkin. Tässä oli meidän UFC 299 äh, topit ja flopit ja isoimmat miettivät, että oli kyllä hieno ilta. 14 kyllä. matsia, valtasa valtaosa matseista kyllä tosi hyviä ja paljon puheenahetta ja mitään ihan älyttömiä skandaaleita. Ei tullut. Että. Ei sitäkään. Joo. Eli siinä mielessä kaikki mm. meni hyvin. Mutta nyt vilkaistaan vielä sitten tuonne Arabian niemimaalle Riadiin. Kuuntelet ylilyöntipodcastia. Kuuntelet ylilyöntipodcastia ja ylilyöntipodcastia siirtää katseet tuonne Saudi-Arabian Riadiin ja siellähän oteltiin tapahtuman nimeltä Knockout Chaos. Ja, ja tota, pääotteluna Anthony Joshua Francis Ganu miesten raskaan sarjan ammattinyrkkeilyä 10-3 minuutin erää. Ja oikeastaan otetaan se noin kommentit vähän myöhemmin, palataan tuohon, ihan, ihan, tuohon päämatsiin. Ja Henkka toteaa, että AJ teki mitä piti. Gano oli ihan kuin peura ajovalois, ottelu oli ohjeinen kun kerkesi alkaa. AJ oli rento ja nopeampi. Ganun suojaus falskasi ja se kostautui. Eka meni lattiaan, kun AJ löi nopeasti. Löi suoran takasuoran loppu niitti oikean kaiden koukulla etukäden yli. Tyly AJ ja Ben Davison on the guy tässä. Juuri oikea coach AJlle. On saanut vanhan Jossuan heräteltyä ja luotua hänelle, luotua hänelle toimivan tyylin. Rantasen Petri jatkaa saman linjalla, että Joshua kävi korjaamassa sen, minkä Tyson Fury meinasi pilata, eli nyrkkeilymaineen. Tästä me vähän jo puhuttiin. Hatun nosto uh, yrityksestä, mutta näissä on missään tasoja. Francis sinne takaisin vapaattelun pariin, niin Joshua voisi seuraavaksi nukuttaa vaikka Wilderin tai Rogovicin. Ja ää, tässä on vielä Andy tote, että Joshua nopea voitto osoitti lähinnä sen, että Tyson Furyllä on tapa esiintyä huonosti vastustaja, tai kun vastustaja on heikko tasoisempi. Sama näkyy Otto Wallinia vastaan. pääottelu siis oli ohi ennen kuin se kunnolla alkoi. Mm. Ja Francis Ganu, isommat onnistumista oli se, että hän pääsi ylös kanveeseltä. Mm. Ei jää hirveästi jälkipolville kerrottavaa muuta kuin se, että kun mennään pankkiin, kuinka monta nollaa siellä on nyt tullut lisää tilisaudolle. Mm. Tätä maalailtiin vähän tasaisempana, tai ainakin myytiin, mm. koska Ganu pystyi Tyson Furyn pistää tiukoille. Kyllä. Ja käytti lattiassa, Mutta Anthony Joshua. Toki tämä eri ihminen kuin Tyson Fury, mutta se ei ollut sekuntiakaan, ei sekuntiakaan Ganun hallussa, vaan jokainen tilanne nä näytti sille, että et, et ollaan ihan väärässä paikassa. Harvoin tulee jotenkin Joo. noin iso tasoeroa kamppailurheilutilanteessa. Kyllä, mutta niin kuin aiemmin puhuttiin, mikä se ehkä sitten se oletusarvo kuitenkin oli. Itse en, en suinkaan, mä en ole mikään nyrkkelytietäjä. Toki lajien pareissa jonkun, jo, tai aika pitkän aikaa pyörinyt, mutta ää, ajattelin, että on tyylisesti pahempi tai niin kuin, aika paha. Ää, siellä olisi voinut olla esimerkiksi Wilderi, semmoinen, kenen kanssa olisi saanut vähän ottelua aikaiseksi. Mm -hmm. Mutta tota, on se, kun sä oot päässyt tuommoisiin nimiin käsiksi, niin tuskin sä ottaa niitä sellaisia. Ja nämä, äh, alempia nyrkkeilymatseja kenenkään semmoisten kanssa, mitkä sä voit voittaa. Mm. Saatika se vapaanottelun palaaminen? Voi Hei. olla pikkasen vaikeeta. Et nyt tossa, jos ne tämän viikonlopun saavutukset oli kanveisista nousu ja pankkitilin nousu, niin tota sieltä tililtä ei, siellä on varmasti yksi nolla vähempi sitten niitten vaparimatsien niin, jälkeen. Niin, joo et, et, et. Samoil, samoihin rahoihin ei kyllä päästä. Äh, hei, mä olen oikeasti siitä mieltä, että jos mä olisin Francis Ganu, mä sanoisin, että hei, nyt mulla riitti tämä otteleminen, että mä oon nyt tehnyt oman työni. Mä näytin Dana Whitelle keskariin, mä voitin mm. tämän kaiken, mitä on ollut voitettavissa, ja tota, mä voisin lähteä nyt Hollywoodiin. Mm. Tai tehdä jotain tässä jotain muutakin. Kun hänen hahmonsa on aivan mieletön. Joo, joo. Et siellä ei ole mitään muuta kuin oikeastaan menetettävää. Ehkä nyt jos ottaisi yhden vaparimatsin jossain ja saisi siitä voita, mm. niin voisi ehkä sen tehdä. Mutta mut, mun mielestä tämä on jotenkin aika pikakelaaksoa käyty hänen uransa, kun hän on päässyt niin korkealle. Niin ei enää mm. voi päästä korkeammalle. Joo, esimerkiksi tämä nyt, mikä oli siellä pfl :ssä, mistä tuli se Ganun vihu, niin, niin, ei ei tule koskaan toteutu. Mm. Tai ei ainakaan pitäisi tietysti, että selvitä, miksi. Mm. <laughs> niin. Mutta mitäs Antoni Joshua? Mitäs hänelle seuraavaksi? Ihan mitä vaan. Mm. Eiköhän se on valmis. Niinku, se on maailman ehdotonta eliittiä. nyrkeästi, on noita liittoja ja tämmöisiä. Ja ketkä suostuu missäkin ottelee ja mitenkin ja näin ja näin. Niin ne nyt on loputon sua. Mutta käännös ihan ketä vastaavaa, mihin vaan. Et Joshua sanoi itse, että haluaa pysyä aktiivisena. Mm. Mm, tota, jos mennään tuohon ottelun noihin onnistumisiin Joshualta, niin, tai oikeastaan strategisiin juttuihin, niin Joshuan etumainen suora sai heti alkuun Francis Ganu huitamaan ilmaa ja reagoimaan tosi isosti ja näytti sille, että et, Oltiin tilanteessa, mihin ei olla ollenkaan totuttu. Eli ei varmaan ton tasoisen nyrkkilien kanssa ollut tarpeeksi mm. Sitten tehtiin semmoinen vapauttelusta tyypillinen ratkaisu, että vaihdettiin otteluasento toisinpäin. Ja Francis Kanu kanssa oikean jala eteen ja ajatteli, että pystyisikö tällä vähän hämmentää Joshuaa. Ja Joshuahan täräytti sieltä takimaisen keskeltä mm. ihan semmoisen niin oppikoulumaisen ta Sehän on, jos eri päin, niin takimainen suoraan se, millä se yleensä ratkaistaan. Mm. Ja suoraan leukaan ja heti, heti kanveeseen. Tuossa oli mun mielestä esimerkki, mitä, mi, mi, mitä niin kuin ehkä vapaattelussa tehdään, mikä vielä siellä jollain lailla toimii, koska tasoerot on pienempiä. Kun ollaan kymmenottelijoita, mm. niin kukaan ei ole niin niin, kuin mm, niin, niin Se ei haittaa, että vaihdellaan puoli. Toki etäisyyskin on vähän erilainen, mutta periaatteessa tuossa se niin kuin vapaa lähestyminen niin kyllä makso heti. Ja mun mielestä oli tosi hienoa nähdä. Ei siksi, että mun olisi ollut hienoa voittaa. Mm. Mutta jotenkin se, että et, et on semmoisia fundamentaalisia asioita, mitkä edelleen toimii, ja se toi oli osoitus siitä. Kyllä. Ja monesti tuossa, kun vaihdetaan sitä puolta, saat kumminkin jommin kummin päin oot suurimman osan ajasta. Mm. Niin tää nyt on tämmönen, näitä omia spekulaatioita, mutta yleensä opetellaan hyökkäämään sillä toisen, toisinpäin ollessa. Mutta, niin myös sillä heikommalla puolella. Niin, mm. mutta tota, jengi ei yleensä osaa kyllä puolustaa. Et siinä näkyy just se, että se, ei ainakaan toiminut puolustusmekanismin, <tuh> että se vaihdat sen ottelua sen <tuh> niin. sille, mikä on sulle vieraampaa puolustaa niin päin. Et nyt, nyt, se maksaa kyllä muutama aivosolun. Jep, jep. Joo, on... Mä luulen, että me ollaan tästä sunkaan puhuttu jossain toisessa yhteydessä, jossain matsitilanteessa, just, että mm. kun ottelu otteluasunto... on vaihtuu sen niin sanottu heikompaa, niin silloin yleensä on hyvä aika hyökkää. Mm. Et, et. Mut, mutta tota, sitten sit Ganu tajusi siitä, kun selvisi, että ei kannata enää otella vasurina, että kokeillaan sitten ihan perus, perushommilla, mutta siinäkin nähtiin taas, että Joshua, kuitenkin hän on olympiavoittaja ja entinen mm. kolmen liiton maailmanmestari, niin että kyllä hänellä on sitä osaamista, sit niin ihan se perustekniikka, ihan pienillä liikkeellä Ganuun etumaiset suorat, vajaaksi, sitten kun Ganu rynnii, niin lyödään se Ihan nappipusuja unille. Mm. Onneksi Ganu tietenkin siitä sitten lopulta toipui, mutta se oli kyllä raskas tyrmäys. Jotenkin se, mitä meille myytiin, niin ei ollut se, mitä me saatiin. Tai se, siis tuotelupaus mm. oli erilainen. Ja nyt me saatiin se, miten me oltaisiin ehkä odotettukin niin kuin ilman, että meillä olisi myyty mitään. Näinhän tämä pitäisikin mennä. Niin, että toi oli tietyllä vaikka itse on kuinka vapaa mies ja mm. totta kai se olisi niin siistiä, että voisi lällätellä nyrkkeilykavereilla, että jos se olisi mennyt toisinpäin. <laughs> Mutta toi oli se, mitä mä odotin vähän siitä Tyson Fury-matsista mm. myös. Et se oli sellainen positiivinen yllätys, että hitto, että mitä ihmettä, että yep. tähän pärjää. Ja, ja... koska tämä on ehkä, mä, mä sanon tälleen urheilumies näkökulmasta. Et eihän se pitäisi mennä niin, että 400 metrin juoksija tulee sataisen viivalle yhtäkkiä voittaakin, vaikka Et... laji on kohtuu samanlainen. Mm. Niin se ei mene. Mm. Siis on jotain yksittäisiä tilanteita, milloin salama iskee, mm. mut, mut, mutta näin. Tämä oli enemmänkin itsestään niinku itsestäänselvyys. Uh, hei, tuohon TV... TV-lähetykseen, niin, niin tota, täällä on ollut muitakin otteluita, ihan hyviä matseja, Henkka nostaa niitä. Etelä-Afrikan Kevin Lerena pisti Justin Hunin kyllä kovaa testi siinä muuten lyötiin koko ajan päähän, se oli kivaa katsottavaa. Hyvää tekemistä toisin tasainen ottelu selkeä tasennosta Hunnille. Lerena pääsi pari kertaa horjuttaa pahasti, varsinkin ottelun loppupuolella. Henkka oli sanonut Lerenan kahden turvin, mutta ei mikään ryöstö ollut, kun Hun se voitti. Ja tietenkin kokemusta Noin kyllä noin oceanien ka kaverit, niin ne on niinku kovapäistä jengiä. On, vapaattelijoita tai ne on kaikki Ray Sefoja ja Mark Hunteja ja mm. Justin Tafoja, niistä on he helppo pitää. Tämä Re Vargas vastaan Nick Ball-matsi, mikä oli BBCn höyhensarjan vyöstä, niin tätä Henkka hehkutti jo etukäteen. Mä olin vähän itse pettynyt se ottelun likaisuudesta. Tai semmoista se ei ollut hirveän si... Se oli rikkinäinen, koska toinen oli kaksi päät lyhyempi ja toinen mm. oli kaksi päät pidempi. Varkas oli pitkä ja luisava, kun Ball lyhyt fyysisesti tankkimainen. Ball pyrki koko 12 erää aktiivisesti lähelle. Koukut ei vaan löytänyt tarpeeksi. Hyvällä prosentilla perille pari luvun laskua tuli, mutta molemmat erittäin kyseenalaisia. Vargis veteli upeasti kroppaan kaukaa. Enemmän olisi voinut äh, toivonut jäbiä. Uusinta voisi olla paikallaan. Ball välillä heitteli varkisen vähän niskalenkin jälkeen. Ei ihme, että... ihmettä. Ihmettä ei varoitusta tullut. Nick Wall tosiaan sai kaksi luvun Vargasille, mutta molemmat oli jotain tönäsyä ja siinä lyönti perään. Ja näiden, tähän tarkoittaa sitä, että niistä on vähennetty kaksi pistettä, mm. koska on tullut luvun lasku ja ottelu päättyi tasuriin. Eli ilman niitä vääriä luvun niin Vargas olisi mestari. Mm. näytös sitten vielä. Joseph Parkeri otti toisen voiton top 5 kundista neljän kuukauden sisään. Enemmistö tuomiolla Kiinan jätti Chile Changista. Parker veteli hyvin, hyvin, ylös ja alas sekä koko ajan valppaana sekä liikkuu hyvin. Chan käytti pari kertaa lattias avaimet, oli voittoa, mutta ei hyödyntänyt sitä. Vaisu esitys versus Joy Joyce matseihin. Olisi pitänyt tehdä enemmän duunia, piiputti loppua kohti enemmän kuin Parker. täällä tulee vielä kehuja sitten Andy Lille, joka on Parkeria koutsannut. Nämä oli ihan hyviä matseja, ei siinä mitään, mutta ei mitään ehkä niin ikimuistosta. Mutta tässä totta Henkan eka kommentti, ja sitten mennään Petrin kommenttiin, koska tämä oli semmoinen mun mielestä tunnelman tappaja. Saudien nyrkkeilijilta tuli ja meni hyviä matseja. Ainut miinus oli turhan pitkät 45-15 tuntia tauot matsien välissä. Niin, niin tota, tämä on aika skeidaa. Ja Rantasen Petri kanssa Twitterin puolella on, on samoilla linjoilla, että kun kaikki muu tässä yhteiskunnassa nopeutuu, niin nyrkkeily ja The Zone ovat valinneet hiukan eri kulman. Ainakin itsellä alkaa perse ja aivot puutumaan näitä katsellessa. Toki vaihtoehto on katsoa kaikki nauhalta jälkikäteen. Nokaut kaos lähetys alkoi Suomen aikaan kello 17 ja nukkumaan pääsi 02.45, eli 9,5 ja tuntia myöhemmin kortilla oli 10 ottelua. Aivan helkkarin paljon kulutetaan aikaa näissä lähetyksissä samoihin vanhoihin klippeihin, samoista asioista lätinään yömässä alkaa hiukan tympiä tapa tehdä nyrkkeilyiltä ja korostuu varsinkin näissä Riadin illoissa. Fury Ganu lähetys kesti yli 6,5 tuntia siellä oli kuusi matsia. Hei, mä perin tästä liveä. Mm. Mä ajattelin, että jos mä aloitan kasilta, niin mä pääsen puolen jälkeen nukkuun. Niin tosiaan 0,245 loppu Jaako liveä. Se oli melkein seitsemän mm. tuntia monologia. Jos jo, jostain ammattinyrkkeilyllä on mun mm. mielestä kehittämistä ja oppimista, niin se on toi TV-tuote. Siis ottelut mm. itsessään näyttää hyvällä, ei niissä ole mitään. Mutta se, miten dynaamisesti se ilta viedään läpi, toi on todella laahaavaa paskaa. Joo, mutta se melkein, meidän joskus ottaa, tota, ne ei ole vielä tullut ne ja liput meille niin. sieltä riadista, mutta siellä voi olla erinäisiä kamelishouta joka matsi välissä, <laughs> niin. silleen, että siellä on, niin. siellä, on, livenä niin paljon hässäkkää, että tota, sen takia ne kestää ne illat. Se olisi meidän semmoinen, mikä niin kuin kohteena ja tuommoinen kova nyrkkeilyilta siellä, niin voisi olla aika makiaa, mutta en tiedä, riittääkö itsellä lompakko tuommoiseen. Ja kun ei tosiaan vielä ei ole kutsunut, mä oon kyllä mm. aina sanonut, että kyllä mä lähden sinne tulee, että jos Saudi- ja suurlähetys tulee tätä liput ja viisumi, niin lähden kyllä katsomaan. Mm. Et, et kyllähän mm. just toi, että kun sanoit, että sua kiinnostaa, niin mä en ole käynyt. Ja kyllä tuo ilmiönä on mun mielestä näkemisen arvone. Joo. Ja, ja tota, puhutaan sportwashingista mitä vaan, niin, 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 se mitä Saudit on tehnyt nyrkkeilyn eteen sillä, että ne on järjestänyt matseja, mitä me halutaan nähdä, niin se on, kyllä. Se on arvostettavaa. Vähän toisin kuin jalkapalloilussa. Sinne ottaa pelaajia jonnekin peleihin ja maksaa hirveitä summia, mutta kukaan ei kata niitä. Niin. Tuonne on kyllä nyt silmäpäryt. Tuon kamppailurheilun tullut. Mutta on toinen tosi elämän manageripeli, että ei sitä tiedä sitten, jos, jos itselläkin olisi parikymmentä miljardia löysää hmm. ja pitäisi aina keksiä, mihin sitä painaa, niin voisin se olla yksi kuin urheilupelaaminen, että ei sitä viitti e-sportsin rakentamaan versioon välttämättä tykittää, kun voi pelata, soittaa oikeasti Ronaldolle ja sanoa, että tu, tuuhan tänne tuollahan oli siis oikea Ronaldo, hän oli paikan päällä. Niin, a, niin. O, aito orkkis. Niin, ei, ei mikään, mm. mikään halpisversio, mm. vaan oikea läskimaahan Coca-Cola juo, ja Brasiliasta. Hän on muuten yksi mun suosikki jalkapalloilijoita. Joo, mä hänen törmäsinkin tuolla, kun olin Katarissa katsomassa jalkapallokisoja, mm. niin se oli yksi ensimmäisistä hahmoista, kenen tultiin lentokentälle, niin törmäsi kaverille näytin siinä tohkeasti. Kato, Ronald on meidän vieressä, se on ihan, että missä. Se saisi ymmärtää vaan, että vain kopioiden päälle, mutta orkki se Ronaldo siinä pyöri. Se on muuten iso jätkä, täytyy sanoa. Joo, no, no. Pitkä kundi Ai se on pitkä kans? On, on, se mua aika paljonkin pidempi oli. Että se semmonen ihan okay, iso jätkä, joo. Okei. Okay. Mm, mennään vielä nopeasti maailmaan, Meidän kehälajien kirjeenvaihtaja ja ystävämme Oulusta, Antti Sarjola kiteyttää Glorin tapahtumat, mitkä oli aika spektaakkelinomaiset. omaiset. Nyt mun on pakko tunnustaa, että mä oon katsonut ainoastaan highlightit. Eli, eli, en osaa tarkemmin analysoida otteluiden kulkua, mutta annetaan tästä sitten puheenvuoro Antille. Että tästä tulee vähän pidempi pätkä. Riko Verhoevenin tie Glory Grand Prix voittajaksi oli vähintäänkin dramaattinen. Tähän oli siis kahdeksan miehen turnaus, jossa oli mun mm. mielestä puolen miltsin päävoitto, eli ihan arvokas, arvokas mm. pläjäys. Ja siinä oli naapurimaan kundi Uku. Uku, Uku. oli turnauksessa mukana. Jep. Uh, Sofian Laidoni ja 157 -kilo kilonen Nabil uh, Chakbah, Chahab hoituivat suhteellisen helposti, mutta Chahabin kulmamiehenä toiminut kokainen rahtari Jamal Ben Sadik tuli ottelun jälkeen kehään ja syytti Verhoven ja tuomaripellistä ja yritti potkaista tätä. Verhoven, joka on siis jo kahdesti tyrmännyt Ben Sadikin vaatimiestä hyllytettäväksi lainparista kokonaan. Tämä on mielenkiintoinen tarina. täällähän oli mitä? Se oli joku 16 tonnia vai mitä ne oli koko ajan niin Ben Sadikilla? Mm -hmm. et, et, se on ollut joku pieni merikontillinen. Et, ei paljon ole. ei paljon. Ei paljon. Kyllä sillä varmaan yhden, yhden tota, viikonloppu Helsingin yöelämässäkin saisi kyllästettyä. Emma Gaalat vedettyä läpi. Mm. Finaalisessa Verhoevenin vastaan tuli aiemmista matseista heikkokuntoinen Levi Richters, jonka Verhoeven pudotti ensimmäisessä eräs kahdesti näytöstyyliin. Toisen erän alus homma näytti olevan paketissa, kun Richters pudotti Verhoevenin pahasti kiertälyönnillä. Verhoeven selvitti jalat horjojen luvunlasku ja Richters seuraavan rynnäkön. Päänsä selvittyä Verhoeven pudotti Rittersin vielä kahdesti ja ottelu päättyi toisen herran viimeisellä sekunnilla. Vi, viisi luvun samassa matsissa on aika paljon. Verhoeven on nyt yhdeksän vuoden ja 20 matsin voittoputkes. Glorin mestaruutta hän on puolustanut 11 kertaa. Kuten nytkin, hän on ollut matkan varrella usein pulassa, mutta löytänyt aina tien voittoon. Juuri siksi hän on kiinnostava. Riko Verhoeven hän on myös UFC ottelee Tom Aspinaalin vakiotreenikavereita. He on niin puoli ja toisin käynyt treenailemassa. Ja tota, Verhoeven on aika, aika, jättiläinen ja kova ottelija hän on. On, on, on. Joo. siis ylivoimainen potkiksen kingi mm. isoissa poissa. Että... Ja sille hollantilaiseen potkunyrkkeilyyn, mikä on täynnä, ben kaikki mm. että Ben ja kaikkia muut murhamiähiä, ja huumekauppiaita, niin hän, on onnistunut sitten edustamaan tätä tämmöistä porukkaa. Hmm. Sanoitkin jo tuonne, että siellä on meidän itä, anteeksi, etelänaapuri myös mukana. Uku Jyrjendäl aloitti matsinsa Levi Richtersia vastaan lyömällä tämän lattian jo kymmenen sekunnin jälkeen. Richter siirtyy tämän jälkeen ottelemaan kaukaa, pommitti Ukun jalan rikki alapotkuilla ja tyrmäsi tämän toisessa lyönneillä. Matsi ei lyhyeksi, mutta osoitti kyllä virolaisen vaarallisuuden. Uku Jyrjendal siis kävi leveli Fight Nightissa silloin Sieltä on ponnistettu. Joo. Ja kyllähän Uku, eikö, oliko niitä, hänellä oli tuommoinen amfetaminilabra. Mä olin just sanomassa, että ton Ben Sadikin kanssa kyllä jotain, jotain taustaa, mutta... Hän on vissiin tuomioissa tuomiossa mm. istunut ja on ihan, ihan kunniallisesti sitten tekee työtä sitten kehässä. Hei, tuommoiset kahdeksan miehen turnaukset, niin on aika hurjaa ajatella, että tos, jos... Uku vastustaa Levi Richters on käynyt ek ekan kymmenen sekunnin jälkeen jo luvulla ja menee sitten loput kuitenkin sinne finaaliin asti. Ja sitten siinä tulee viisi luvun laskua. Noi, noi on todella kuluttavia. Et ajattel, mm. et siinä voi vähän korvis vinkua sitten, kun matsiviikonloppu on otettu. Joo, tota ei osaa kuvitellakaan, kuinka monta päivää et kolottaa. Että se voi olla, että kolottaa enemmän kuin se jonkun vaikka klassisen kyykkyreenin jälkeen, kun vähän jalkoja kuumottaa muutaman päivän jälkeen vielä, niin kyllä se voi olla, että muistaa melkein kuukausi mennyt, niin vielä muistuu toi turnaus. Voi väittää, että toi ehkä vähän niitä elinvuosia voi mm. viedä pois tällaiset varsinkin kun on iso äijä ja kaikki käy vuorollaan nukkumassa. Mm. 70-kilosta mestari Tyjani niin Betstaatti oli hämmentävä ylivoiman Eriko Kehliin vastaan. Tähän tosi vaikutti varpaan osuminen silmään toisessa erässä, mutta ottelu oli alusta hallita kevyellä liikkeellä eikä kelpää lähelle ollenkaan. Perinteistä hiipumista ei myöskään tapahtunut, vaan Betstaatin liike oli viiden erässä yhtä ketterää kuin ensimmäisessä. Hieman tylsä matsi, mutta aivan jäätävä suoritusmestari. Aika harvoin, mitä tulee potkulaja, jos varvas silmää. kun ajatellaan, kuinka paljon potkitaan, Totta. niin mäkään en muista niin yhtään esimerkkiä. Niitä on varmasti kyllä Suomessakin tapahtunut, mutta nyt ei jää ihan tuoreena ei ainakaan mielessä. Andy Veltti kiteyttää, että tuo kahdeksan miehen turnausformaatti vaatii resursseja, mutta toteutuessa on mahtava spektaakkeli. Muissa kehälajeissa sitä on vaikea toteuttaa, joten se on myös keino erottua. Odotan innolla Glorin muiden painoluokkien turnauksia samoin kuin K1 70 kilon turnausta parin viikon päästä. Ihan kuin Andy sanoi, että K1 olisi siirtänyt, että se on 7, 7 se K1 mutta en ole ihan varma siitä, miten se tulee olemaan. Marko Nissinen tuo vielä toteaa, että nähdään varmaan Ben Sadik Verhoeven piakkoon uudestaan kehäs myyntityöt tehty, mutta toi mun mielestä ei tuommoista apinointia, että tullaan kehään ja potkastaa jotain ottelija on turnaus kesken, ja syytään tuomaripelistä ottelijaa, joka ei ole tuomari. Niin, niin ei, ei ole ehkä arvostettavaa. Ei, mutta toki en mä sano, etteikö tuommoisella voi saada niitä otteluita. Mm. Mm. Tota, Andy oli laittanut meidän facebook Instagram-linkin, missä näkyy sitten Riko Verhovenin missä hän käy lattias kiertolyönnistä aika pahasti. Se, mm. Olin, niin kun se näytti, että ei tosta voi toipua, mutta toipu, mm. toipu kuitenkin. Mm. Mitä se on turnaus, sun mielestä? Onko siistiä? On siisti, mutta siinä on niin iso riski. Niin, niin just se että vaikka voitat, niin pystyt mm. ja on se jatkaa. Ja se, on raju homma. Ei... Ihan siis on, on, make. Siis ymmärrän katsojille, on ne on ollut joskus Pride-aikanakin Mm. Siis kun on katsonut, että jengi ottelee useamman. Ja niissä voitot on niin sanotusti ansaittua. Mm, joo, joo. Hei, meillä on vielä ihan pikku pätkä niin tuolla Kamppailukansan radiossa, niin katsotaan vielä meidän postiosuus. Ylilyöntipodcast, Kamppailukansan radio. palautelaariin on tullut muutama viesti. Nämä on itse asiassa poimittu tuolta vähän muualta, mutta, mutta ne sopii hyvin kamppailukansan radiolla. Ja Ope Brelinilla oli eka nosto. PFL oli torstaina ja yhtä matsia voi kuvailla hyvin lauseella Fuck around and find out. Toinen ottelija seisoi kädet lantiolla keskellä häkkiä, toinen pomppi siihen lähelle, otti etäisyä potka suoraan päähän. Matsi oli siinä. Tota, Joo, näin, näin ottelu ja se meni jotakuinkin noin. En, siis olisi hauska tietenkin kysyä siltä toisaalta, kautta, että mitä, mitä mietit, mikä oli se suunnitelma, no. mutta siinä se päätti varmaan ottaa vähän rennosti ja toiselle no. ei ollut kerrottu siitä rennosta aloituksesta. Ja tuollaista harvoin nähdään ihan tällä tasolla. Mm. Tai onko se taso oikeasti ollut vähän sitten, ei sitä? Niin, tuommoinen PFL, niin kuin, euroilta. Niin, missä on raskassarilaisia, mitä on kumminkin aika rajallisesti, niin. niin sitä mä en osaa sanoa, mikä se taso todellisuudessa oli, mutta jos se ei muuta, niin hieno on sieltä niin, niin. Highlight-video, mikä olit tahansa roolissa, niin saat paljon näkyvyyttä. Ja, ja sitten me katsojat voidaan nauraa sille, mutta mun mielestä voidaan ottaa myös oppia, että käsiä mm. roivettaminen ei kannata ja päähän potkaiseminen saattaa joskus kannattaa. Mm. Kyllä. Siellä oli muutakin ja to, tosiaan... OP sanoi, että pääottelu keskeytyi, kun iso isovarpaassa oli ilmeisesti lasin siru. Ja Andy on tämän saman asian tiimoilla. Miksi Cedric Dumbelin matsin tuomio ei ollut no contest? Vammahan aiheutui ottelun ulkopuolista tekijästä, kun lasin siru oli päätynyt kehään. Jos vaikka valonheitin tippuisi rakenteesta ottelijan päähän, niin pitäisikö sen olla tyrmäysvoitto? Ja tota, Masavia vielä sanoo Andille, että sanoisin, että on tapahtunut virhe, että tulos muutetaan. Tähän siis tarina on se, että pääottelu Cedric kolmannen erän alussa käsittääkseni, näytti tuomari Mark Godardille varvastaan ja halusi aika lisän. Ja Goddard pisti ottelun poikki ja tuom tuomitsi sen toisen ottelijan voitoksi. Mm. Ja lopulta selvisi, että Dumbella on jalassa joku tikku tai lasinsiru, ja joka paikasta kun on lukenut, niin on Godellille annettu niin sanotusti leimapaperit, että hän on toiminut täysin sääntöjen mukaisesti, ja niin kuin tuomarin ohjeiden annettujen ohjeiden mukaisesti, Mut, mutta tämä on tosiaan mielenkiintoinen tilanne sille, että miksi siellä on lasinsiru, ja jos se on siellä tullut kesken kaiken, niin, niin, niin silloinhan kyllähän se on vaarallista ottelijalle. Sehän voi olla mm. myös silmässä. Ja, ja, ja tota, jos ajatellaan, että jos häkkiin kaatuu vaikka vettä, niin sä voit sanoa, että täällä on, on, on kosteutta että yleensä niitä kuivataan. Mutta mut, mut sitten tässä kesken tilan, niin jos toinen lyö sua, ja sä rupeat siinä, että hei, että on liukasta, niin sehän ei mm. käy. Joo. Mm. Että on silleen kyllä vaikea tilanne, että tosi harvoin tällaisia tulee. M miten sä luulet, että miten toi, tota, tulee päättyä? Tai muuttuuko tuomio? Mä toivoisin. Mm. Mä toivoisin, koska oli se ihan sama, miten se nyt se tota, esitti sen asian, mutta se oli hänestä riippumaton juttu. Mm -hmm. Ja vähän väärin sille, että siitä tulee nyt L-merkintä sinne rekordiin. Ja, tota, ite, ite ottelu näin sen lopun siitä. Ö, ei tullutkaan sieltä palveluntarjoajalta, mistä se oli luvattu tämä mm. ilta. Ja jäi vähän tota, monikin matsi nyt sitten näkemättä. Mutta toivon, että tuohon tulee oikeasti no contest. Se, se ei ole suinkaan väärys, se vaihtuisi, vaan jopa oikeus. Joo, mä oon vähän samaa mieltä. Ja sitten kun ottelu oli käsittääkseni sit lopulta on ollut jossain kohtaa aika tasainenkin. Hmm. Että et, et silleen, että kumpi vaan olisi voinut vielä ottelun voittaa, niin tämä otteluparihan voisi pakka tulla uudelleen. Joo. Me ei nähty sitä sitä, sitä lähetystä, vaikka PFL:n sivut, Näyttää, että Euroopassa myös Suomesta The Zoneilta se näkyisi, mutta eipä tullut. Jos joku tietää, että mitä helvettiä, mitä tämä on, miksei se näy, se pitäisi näkyä. Mä olisin halunnut katsoa sen, mutta yleinen mielipide oli, että tapahtumassa oli aivan älytön tunnelma. Että siellä on jengi seisonut pöydillä pressissä ja kaikkea ihan. akkora areena eli areena missä UFCkin on ollut, niin pikapenkkiin myöten täynnä. Ja ranskalainen vapauttelukulttuuri voi erittäin hyvin, niin, niin tota, mielelläni lähtisin Joo, niin mä oon ymmärtänyt, että Ranskassa nyt, kun se vihdoin tuli lailliseksi vapaattelu, mm. niin siellä on aika kova buumi. Ja tota, pätee itse asiassa muutama muunkin siinä ympärillä, Belgiassa mm. sama. Ja tota, oli vielä, siis näkyy jopa tuolla amatööriskenessä nyt. Ne on aika vahvasti hypännyt sinne mukaan. Ja varmasti itse asiassa nyt, että jossain sen verran, tässä on kolmen viikon kuluttua vapaattelu EM-kilpailut, niin nimenomaan Ranska ja Belgia on semmosia, mitkä on tullut sieltä hirveätä vauhtia ja saanut kyllä sen kärjen kiinni. Mehän voitaisiin itse asiassa sunkaan tehdä joku pieni ennakko sitten noista EM-kilpailuista. Saat sinne kuitenkin lähdössä ja mä oon myös. Nyt tässä on vielä vähän armonaikaa, niin ehditään siihen varautua kunnolla, mutta joku pikku pläjäys siitäkin voisi olla. Puhuit Belgiasta, niin siellähän itse asiassa tuolla pfl niin Euroopan ykkösillassa, tämän kauden ykkösillassa, niin siellähän otteli belgialainen tämä tummahipiäinen kaveri, joka Omra, äh, Omar, Omar tukarevi voitti viimeksi. Joo. Ja hän siirtyi sitten ammattilaiseksi, tämä oli toinen ottelu, että voitti muistaakseni pisteillä. Joo, Kova Pat tyrmäjä. Patrick Habirora taitaa hmm. olla eniten tyrmäyksiä tuolla. Immofin amatöörikilpailuissa. Ja sitten siitä on tullut aika Belgian vapaa jopa kasvot. Se on niin kuin paikallinen liitto ja muu. Tietysti helposti markkinoitava mm -hmm. hahmo, kun myös lyö jengiä unille. Niin. Tota, var varmasti semmoinen nimi, mikä kannattaa laittaa mieleen. Joo, pistetään se mieleen. Mutta me pistetään nyt tästä tämä paketti kirjoihin ja kansiin. Mehis, kiitos tosi paljon, kun jaksoit ajaa sieltä jäkestä. Sieltä on kuitenkin useampi, ehkä tuhat kilometriä, pari aikavyöhykettä. Onneksi meillä Arabella on omat lentokoneet, millä <tri> Hei, ja kiitos kaikille, kun olette olleet mukana. Kuuntelet tätä sitten Spotifyssa, SoundCloudissa, missä ikinä, tai katsotte YouTuben puolelta. Ylilyönti podcast kiittää ja kuittaa. Moi moi! Kiitos.